After winning the manufacturer's title, Audi enters the motorsport history books with the first world championship title in a hybrid sports prototype. The winner of these championships is something special, and it is really something that works well for the brand Audi, because again we have proven that we bring new technology and make it work immediately and make it successfully work immediately. The World Endurance Championship. After a 20-year break, the World Endurance Championship is back with Aang. The WEC is just born now and is ready to grow up very quickly and very well if it's possible. It will be our concern for the near time and near future. The first WEC season has found its champions, but the cards will be reshuffled soon. The WEC starting lights will already turn green in Silverstone on April 14th, 2013. Close duels in the battle for the endurance crown is guaranteed. Oikein hyvää tiistai-iltaa ja lämpimästi tervetuloa ensi vuonna 20 vuotta täyttävään Phoenix-halliin Forssaan. Tänään Korisliigan 11 ja 12 olevat joukkueet löyvät yhteen, eli Forssan koripojat ovat saaneet vieraita Lapualta, kun koriprat tulevat haastamaan tämän suuren koripallokaupungin tämän hetken ykkösjoukkueen. Mielenkiintoinen ilta on varmasti tulossa. Lähdetään sarjatilanteesta liikkeelle. Sarjataulukko näyttää siis tältä. Fokopo 3 voitolla 11 ja Lapualla sama määrä voittoja, kuten Korihaillakin, eli nuo 3, joten arvokkaista pinnoista tänään pelataan. Joukkueet ovat kohdanneet kertaalleen jo tällä kaudella. Silloin Fokopo otti Lapualla 11 pisteellä. Aika paljon kiitos kuului Sami Ikävalkon hienon heipelin ja Jamar Thorpin hyvän levypallopelaamisen. Silloin Fokopo vei ottelun levypallot murskaavasti 44-30 ja osui 3 pisteen kaaren takaa aivan eri tavalla kuin Lapua. Tässä sitten puolestaan Korikoopien 3 edellistä ottelua. Korikooprat voitti juuri edellisessä kamppailussa Salon Vilppaan. Sitä ennen tappioita kertyi 7. Ja sitten Fokopon 3 edellistä ottelua. Lappeenrannalle tappio TV-ottelussa viime viikolla 6 pisteellä. Korihaille 14 pisteen kotitappioja. Tuota kotitappiota Miikka Sopanen joukkueen heikoimpana esityksenä tällä kaudella tähän mennessä. Ja tässä tutusti myös vielä heittoprosentit. 3 pisteen heittotarkkuudessa Korikoobrat ollut Fokopoa edellä, mutta 2 pisteen heitoissa ero on taas kotijoukkueen puolella. Ja sitten ottelun pointteihin. Ikävalko Haanpää, liigan 2 kovaa suomalaista. Miten Coleman saa Ikävalkon kuriin ja miten taas Jamar Thorpe puolestaan Samuel Haanpää. Pallon menetykset isossa roolissa, kumpi joukkueesta pystyy huolehtimaan pelivälineestä paremmin. Ja Lapuan uudet jenkin Dominic Coleman ja Trey Hampton tietysti tänään esiintymässä myöskin Urho TV:n ottelussa. Edellisen kerran kun joukkueet kohtasivat, nämä jenkit eivät vielä kokoonpanossa olleet. Mielenkiintoinen ilta tulossa ja lähdetään heti aluksi kuuntelemaan yhtä pelaajista. Olli Kaunomäki, 3 tappiota alla. Tuntuuko toi jollain tavalla tähän illan otteluun lähdettäessä? No ei ainakaan mitenkään muuta niin negatiivisesti, mutta silleen, että on ainakin kova henki päällä ja pitäisi toi tappioputki saada nyt poikkeet.
lisää energiaa varmasti tuo. Mikä teidän etu on kotipeliin lähdettäessä verrattuna sitten Lapua, joka on matkustamisen lisäksi tietysti joutunut lähtemään vaan aikaisemmin, mutta mitkä ne muut asiat on? No, kyllä mä uskon, että toi meidän joukkuepeli on se, että mikä tämän pitäisi ratkaista meidän eduksi, että Lapua on enemmän tuommoinen joukkue, mikä luottaa yksilötaitoa, ja mä uskon, että pystytään tuon joukkueen puolustamisella ja joukkueen hyökkäyksellä niin tämä hoitaa. Samuel Haanpää tietysti suomalaisnimistä se, joka pitää pysäyttää. Mitkäs ne aseet sitten on, millä saadaan Samuel kiinni? Se on tuo meidän numero 22, Jamar Torpe, että mä uskon, että se tekee aika hyvän duunin siinä. Että totta kai kova heittää, ei kaikki heittoja voi saada pois, mutta sitten pystytään niinku vaikuttaa Samuel heittoon ja saamaan vähän sitä pois rytmistä, niin mä luulen, että siinä on hyvät aset siinä. Oikein mainiota Korisliilta. Kiitos. Miehistä Olli Kaunomäki, joka MS avauksessa, mutta ennen kuin mennään kotijoukkueen avaukseen, tässä vieraiden avausviisikko. Lännerin yliopistossa pelannut Vital Bird numerolla 6, 14 pinnaa ottelua kohden tällä kaudella. Ja tänään 7. kertaa lapualaisten riveissä numerolla 9 Dominic Coleman mies, joka korvasi Brian Holmesin joukkueen rosterissa. Ja numerolla 10 joukkueen takamies osastolta ihan oikea lapualainen Jussi Turja. 25 minuuttia ottelua kohden ja vajaat 7 pinnaa. Ja numerolla 13 Korisliigan paras suomalainen pistemies. Keravan Kori 80 kasvatti Samuel Haanpää. Lähes 36 minuuttia ottelua kohden ja 18 pinnaa. Ja viides mies avauksessa on tänään 3. kertaa lapualaisten riveissä oleva vasuri Trey Hampton, joka on näihin kahteen otteluun tehnyt 19 pinnaa ja ottanut lähes 9 levypalloa ottelua kohden. Ja penkiltä Nenad Stefanovicin valmentavassa joukkueessa tänään Lasse Hintsala, Aleksi Huuskonen, Niko Övermark, Ri Umoru sekä Ville Turja. Eli tutolla miehistöllä lähtee Korikooprat illan Urho TV-lähetykseen. Ja sitten Forssan avaukseen. Numerolla 5 Lahden Amikan kasvatti Olli Kaunomäki. Reilut 20 minuuttia ottelua kohden ja vajaat 5 pinnaa. Numerolla 22 Jamar Thorpe. Mies, jonka harteilla on paljon sitten tänään vastustajan ykköstykin Haanpään pysäyttämiseksi. Numerolla 23 sitten kotijoukkueen kotimainen ykkösnimi KTP kasvatti Sami Ikävalko. Hieman reilut 14 pinnaa ottelua kohden ja peli alkaa huimat 35 minuuttia. Numerolla 34 jenkkiosastolta Tree Andres Thornton, 203-senttinen sentteri, joka on nakannut tarkasti myös kaukaa 40% tarkkuudella. Vajat 15 pinnaa ottelua kohden. Ja takamiesosastolta Texas Techin legendaarista yliopistosta Charlie Burgess, 185-senttinen heitto- ja syöttökone, lähes 5 korjottavaa syöttöä ottelua kohden. Ja Fokopon penkillä tänään meidän taukovieraamme Markus Molenius, Juho Helenius, Aleksi Koskinen, Julius Pehkonen, Henni Kotavuo ja Mika Suokas. Ja tuttuun tapaan Miikka Sopanen tietysti valmentaa kotijoukkue Fokopoa. Tässä puolestaan ottelutuomari kolmikko Janne Muurinen, Markku Karppinen ja Kalle Siivonen huolehtivat sitten tämän ottelun tuomaroinnista. Tervetuloa Forssaan Phoenix-halliin, joka vuonna 1992 ja lopulta 1993 valmistui, nousi kuin tuhkasta todellakin nopeasti entisen pelihallin tuhouduttua tulipalossa. Ja komeathan puitteet täällä Forssassa ovat ja perinteitä tietysti riittää. Yksi hienommista perinteistä tietysti roikkuu tuolla oikean puolessa päädyssä. Kari Kannikulosen erään kaikkien aikojen suomalaisen heittäjän paita, joka numero 12 on sitten jäädytetty ikuisesti
Forssan koripoikien puolelta. Sillä numerolla ei tässä joukkueessa esiinnytä. Tässä puolesta mies, joka esiintyy yleensä aika temperamentikkaasti. Hän on Fokopon päävalmentaja Miikka Sopanen, kun homma lähtee käyntiin Kobrien hyökkäyksellä. Tietysti Fokopon hyökkäyksellä, kun valkoisilla mennään Burgess. Burgess taa pallo alas Thorpeille, 3 sekunnin rike. Ja ensimmäinen kotijoukkueen hyökkäyksistä ei tuota toivottua tulosta. Ja sitten lapualaiset liikkeelle. Tolbert Coleman, Turja Hampauer, Hampton tietysti avauksessa. Turja otti tuon 5. paikan. Lasse Hintselaakin sinne hieman. Stefanovic oli valmiina tarjoamaan, jos puolestaan Fokopolla olisi Molenius avauksessa, mutta Molenius ei tänään avaa. Tolbert pallon kanssa, pallo kerätään kulmaan ja sieltä se pelätty Hampaan ensimmäinen kolmannen lähtee raudoissa. Ja onhan siellä Hintsala avauksessa, puhuin aivan lööperi, eli se muutos on tehty. Ja Hampaakin muuttaa heti toiseen heittonsa ja nakkaa 3. sisälle. Eli todellakin Turja penkin puolella ja Lasse Hintsala nyt sitten lopulta avauksessa. Kun pallon kanssa jo alkuhaastattelussa kuultu Kaunomäki. Kaunomäki kertaa palaa, joka päätyy sitten takamies Burgessille ja hienosti on katkos. Dominic Coleman, joka jaa, mutta nostaa helpon layupin ohi. Ja näin tulee sitten jälleen kotijoukkue. Ikävalko, hyvä syöttö sinne korinalle ja sieltä nostaa vakuuttavasti Andres Fronton 2 pistettä. Ja samalla virhe päällä. Ja tässä vielä nähdään tuo Thorntonin 2 pisteen arvoinen suoritus. Trey Hamptonille tästä tilanteesta ensimmäinen virhe. Ja vapaaheittoviivalle kotijoukkueen pistetilin juuri avannut Andres Thornton, Northwest Missouri Statein yliopiston käynyt kaveri, joka myös on heittouhka tuolta kauempaakin. Thorntonin vapari sisälle lukematasoihin 3-3 ja sitten Coleman oikea laitaa nostamaan korikoobrien peliä. Tiukasti Coleman on nyt kotijoukkueen Charlie Burgessin puolustettavana. Pallo Hampaalle. Hampaa pääsi jo 2 kertaa ensimmäisessä hyökkäyksessä heittämään. Kokeilee Thorpea vastaan heittoukkaa. Thorpilla siis on luonnollisesti tuo Hampaan pysäyttäminen harteillaan. Hintsala ottaa heiton. Levypallon hakee helposti. Olli Kaunomäki, 26-vuotias lahtelaiskasvatti Burgess. Kautta Suomessa pelasi Salon Vilppaassa 2 vuotta sitten. Ja sitten korinalla jälleen Thornton. Häntä rikkoo Hintsala. Hintsalalla melkoinen tehtävä tämän väkivahvan Andre Thorntonin 203-senttisen sisäpelaajan pysäyttämisessä. Ja laitetaan jälleen Thornton sitten seuraavaksi vapaaheitto viivalle. Mies, joka on viihtynyt myöskin tuolla etelänaapurissamme Virossa. Tällä kaudella hieman vajaat 15% ottelua kohden. Thornton vapari sisälle. Fokopon päävalmentaja Mikka Sopanen ennen ottelua totesi, että jos korikoobrat lähtee kovaankin heittopeliin, niin heidän etunsa sitten pitäisi löytyä tuolta korinalta. Ja tällä miehellä on siellä korinalla kyllä iso rooli. Nyt se on ollut myöskin tuolla vapariviivalla. Andres Thornton kaikki 5 kotijoukkueen pistettä mennessä, kun Fokopo johtaa 5-3. Coleman tärkeistä pisteistä liigan 2 viimeistä joukkuetta tänään siis vastakkain. Coleman ottaa komean heiton, naulaa sen sisälle ja sitten tuo ikävalko jälleen vauhdikkaasti Fokopon hyökkäystä. Tällä kertaa lähtee sen ajoon Fokopolaista Thorpe, ja Thorpe tekee ensimmäiset pisteensä tyylikkäästi. Houstonin yliopistosta vuonna 2007 valmistunut kaveri. Hampaa ulos. Tolbert! Ja 3. Tolbertillä. 2 komeaa 3 pisteen suoritusta jo nähty vierailta, kun toiseen päähän ei hyökkäyskelloa säästellä. Lähdetään todella nopeasti tekemään ratkaisuja Burgess tällä kertaa. Pallo Hampaan käsissä ja menossa toiseen päähän, ja Hampaa rikkoo Thornton ja siitä hänelle ensimmäinen virhe. Ja Santtu Hampaa kävelee tässä kuvissa laittamaan jälleen pelivälinettä takaisin peliin. Hampaa 17,9 tällä kaudella viime ottelun komeat 35 pistettä. Coleman jättää nyt Hampaalle. Hampaa ottaa satien heiton rautoihin. 3 yritystä kaukaa, 1 sisälle Hampaalta, ja tuntuu siltä, että lapualaiset todella ovat lähteneet kaukaa heittämään. Kaukoheitton onnistuu tämäkin mies, kuten todettua, tällä kertaa jalka tuossa 3 pisteen viivan päällä. Andres Fronton jo 7 pinnaa tehtynä, kun kotijoukkue Fokopo 9-8 johtoon. Ja nyt korinalle Hampaalle, loistava syöttö Colemanilta Hampaalle, ja Hampaa kuittaa sieltä illan toisen korinsa. Erinomainen näkee Coleman täysin vapaaksi jätetyn Samuel Hampaan korin alla. Sitten Burgess kulmaa. Tällä kertaa ei heittoon lähde heti, vaan lähtee ajoon. Thornton
joka hakee vielä levypallonkin siitä. Nyt osuu kyynärpään sitten pahasti Haanpään kasvoihin. Tuossa levypallon tavoittelutilanteessa vai silmäkulmaanko se nyt sitten osuu? Haanpää pitelee ohimoon kautta silmäkulmaansa tässä tilanteessa. Ja kävelee nyt sitten, minne kävelee? Kävelee tuohon oman vaihtopenkkinsä eteen ja sieltä sitten homma jatkuu. Hyvä, ettei siinä sen kummempaa. Kobrien pisteen johdossa mennään Santtu Haanpää parkkeeraa tuonne korinalle. Tutun taisteluparissa Jamar Thorpin kanssa. Saa pallon, ottaa pari viivan tuntumasta hyppyheiton. Ei mene sisälle. Levypalloon tulee mukaan taisteluun Hampton. Ja sitten loppujen lopuksi tyylikkäästi sen hoitaa Burgess Hintsalasta päätyrajasta yli. Joten rokopaitainen Fokopo pääsee laittamaan peliä käyntiin. Fokopolla siis 3 voittoa, 10 tappiota kotona. Saldo on 2 voittoa, 4 häviötä. Voitot ovat tulleet Lappeenrannan NMK:sta ja Tampereen Pyrinöstä. Se oli iso voitto, se Pyrinön voittaminen täällä Phoenixissä. Kun nyt Haanpää puolestaan kokeilee sitten Thorpin puolustamista ja onnistui. Siinä tällä kertaa Thorpe saa kyynärpäästä kolman. Ja täysin vapaana lähtee kolmonen sieltä. Se lähtee Tolbertilta, ei kuitenkaan uppoa. Ja ikävalkoa rikkoo keskialueella Hintsala. Ja se on nyt Lasse Hintsalan toinen virhe. Hintsala, joka on tällä kaudella pelannut vain 7 minuuttia ottelua kohde. Ja nyt on Hintsalan palveluita sitten 4 minuuttia nähty. Ja samalla mies poistuu penkin puolelle. Ja odotetusti sieltä sitten tänään 6. miehenä kentälle Lapuan oma mies Jussi Turja. Kaunomäki laittamaan kotijoukkueen peliä käyntiin. Ikävalko, joka edellisessä TV-ottelussa ei ensimmäisellä puolikalla osunut sitten millään. Tänään ei ole vielä edes paikkoja ollut. Joukkueen edellisessä kohtaamissaan Ikävalko teki peräti 27 pistettä, kun tänään pisteen teosta ovat vastanneet Thornton ja Thorpe. Thornton 7, Thorpe 4. Siinä kaikki Fokopo-pisteet tähän mennessä, kun kotijoukkueen pisteen johdossa 11-10. Holman Haanpäälle, ja ei saa kyllä Thorpe antaa Haanpäälle millia tilaa, sillä heti kun sitä tilaa tulee, seuraus on tässä. Samuel Haanpää toinen onnistunut kolmonen tänään ja samalla korikobrat 2 pisteen johtoon. Ikävalko pelaa laitaajalle Burgessille. Sitten tehdään tilaa korin alla sinne. Parkkeraa Thorpe, mutta Ikävalko on vapaana. Ikävalko lähtee ajoon, pelaa kulmaan. Kaunomäen kolmonen rautoihin levypallossaan kuitenkin. Jälleen Jamar Thorpe. Thorpe, joka on ottanut lähes 9 levypalloa ottelua kohden. Se on lapualaisten paras saalis, kun tästä virhe Haanpäälle. Ja se on Haanpään ensimmäinen virhe ja samalla 4. joukkueen virhe vierasjoukkueelle. Joten seuraavasta virheestä sitten lähdetään viivalle. Aika paljon on nyt iskuja jaeltu ja tässä ensimmäisten minuuttien aikana. 5 minuuttia pelattu. Olli Kaunomäki jälleen siitusti avauspaikalla forssalla. Laittaa palloa peliin. Thorpe, Ante Burgess. Thorpe kierrättää. Sitten Thornton. Thornton ikävalkoille, mutta välissä on jälleen sama mies. Coleman. Ja Coleman nostaa siitä tällä kertaa varmasti 2 pistettä. Dominic Coleman, joka tuli siis kesken kauden, pelaa tänään 7. ottelua korikoopissa. Thorpe vastaan Haanpää ajoon. Ja Haanpää vähän siinä varoo ja näin Thorpe pääsee nostamaan seuraavan korin. Thorpe Thornton vastaan korikoopra. Siinä pelin henki tänään. 13-15. Coleman pysähtyy. Jos tulee iholle, joten hän pelaa sitten palloa eteenpäin. Pelaa sitä nyt Hamptonille. Hampton on kova raataja levypallopelaamissa ja puolustuspelaamissa. Ja päävalmentaja Stefanovic totesikin, että miehen pisteitä ei nyt niin kamalasti odotella. Toki jokainen niistä plussaa. Tätä koria ei hyväksytä ja samalla Fokopo vaihtaa Thornton kentältä. Ja meidän tänään puolella henkilökuvassa oleva 20-vuotias 202-senttinen Fokopon oma kasvatti Markus Molenius tulee ensimmäistä kertaa sitten tänään kehiin. Reilut 10 pinnaa ottelukohde on tehnyt Molenius. Turja vastaan Burgess, pienten miesten taistelupari siis tässä screenin taakse. Jää hieman siinä puolustaa Burgess, mutta sitten Turjalta viedään pallo. Ikävalko laittaa eteenpäin ja saa takaisin ja sitten pallottelevat nämä herrat tyylikkäästi. Eikä saa Burgess siitä upotettua, kun häntä rikotaan tässä tilanteessa. Virheen tekijä on Dominic Coleman. Colemanin ensimmäinen virhe ja samalla Lapua vaihtaa. Tolbert tulee pois ja ensimmäistä kertaa tänään Kooprista kentällä. Äänekosken huiman kasvatti. Joukkueen 6. pelaa Aleksi Huuskonen.
tänään 7. pelaaja, mutta normaalisti aika lailla tuo 6. mies 21 minuuttia pelannut Kuuskonen ottelua kohden, eli sitä vastuuta on hänellekin riittänyt aika lailla. Charlie Burgess, vapaaheitto viivalla. Ensimmäinen Burgessiltä sisälle. Ja toinenkin menee nätisti. Tämä kaveri siis pelasi yhdessä hallitsevan mestarin Milan Bisonsin Martin Zinon kanssa Texas Techin yliopistossa. Ja on myös Belitsen maajoukkueen mies todellakin. Kolman kulmaan ja Huuskonen liipaisee heti ja liipaisee komeasti kulmasta kolmosen sisälle. Se on jo neljäs Cobra kolmonen tähän ensimmäiseen 6.5 minuuttiin. Ja juuri se, mitä valmentaa Stefanovic, tai oikeastaan valmentajasta Sopanen puhui, että lapu on vaarallinen tuolta kaukaa. Seuraava heitto lähtee sitten Burgessin käsistä kotijoukkueen puolelta rautoihin. Ja jälleen tulevat vieraat. Coleman lähtee haastamaan Kaunomäkeä. Kaunomäki saa pysäytettyä. Sieltä lähteekin siellä korin alle syöttö. Ja sen syötön sitten kolaa koriin tyylikkäästi. Ensimmäiset pisteensä tänään tekevät Trey Hampton. Ja samalla vieraat 5 pisteen johtoon. Sitten lähtee ajoon Burgess, pelaa ulos Thorpeille. Nyt on Ikävalko ensimmäinen kunnon paikka ja Ikävalko käyttää sen paikan tyylikkäästi. Illan ensimmäinen Fokopo kolmonen ja ei suurikaan yllätys ole se, että Sami Ikävalko 187 senttipelintekijä sen nappaa sisälle. Kurja eteenpäin. Haluaa Hamptonilla. Hampton vastaa Molenius ja illan ensimmäinen donkki nähdään tässä. Trey Hampton lyö palloa alaspäin ja sitten on kiire jo pakittaa lapualaisilla omaan puolustuspäähän Ikävalon kimppuun. Molenius kulmassa kautta alki kentän syöttää Kaunomäelle. Kaunomäki riiryö pallon Thorpeille ja jättää Burgessille. Sitten Burgess vastaan Huuskonen. 5 sekuntia heittokellossa askeleet ottaa Charlie Burgess lähtiessään tähän iskuun. Tämä New Yorkin katukenttien kasvatti, joka pelasi siis Salossa kauden 2009-2010 komealla lähes 17% keskiarvolla, kun kotijoukkue vaihtaa. Burgess pois kentältä. Hänen tilalleen kentälle tulee ensimmäistä kertaa tänään Juho Helenius, 21-vuotias laari, jonka ohi kyllä Coleman menee nyt luvattoman helposti. Tyylikkäät liikkeet Colemanilta, mutta siihen jäi nyt kyllä Helenius telineisiin. Tämä Tapiolan hongan kasvatti Ikävalko, joka on siis kuuluisen kottalaisen koripallokoulun kasvattaja Molenius. Jättää pallon Heleniukselle. Ja Ikävalko helposti Colemanista ohi, levyn kautta lähtee Ikävalko heittämään. Ja kylläpä on komeasti lähtenyt Sami Ikävalkon heittopeli tutussa kotisalissa liikkeelle. Ikävalko 5 pinnaa. Nyt eivät sitten Thorpe ja Thornton viime aikana pinnaja tehneet. Hampaa kulmassa ajaksi jää pahasti. Levypallon ottaa kuitenkin Hampton. Sitä, mistä hänelle niin sanotusti maksetaan ja ekstrana vielä kori päälle. Trey Hampton jo 6 pinnaa tähän ottelun alkuun ja kylläpä tänään sitten tehdään pinnoja tätä vauhtia. 6 pisteen vieras johto ja korin alla Ford onnistuu ja nyt puolustuspelaatissa molemmilla joukkueilla on aika paljon tekemistä ensimmäisen 9 minuutin perusteella. Coleman vastaan Helinus edellisellä kerralla. Coleman meni helposti vasemmalta ohi ja sieltä lähtee nytkin Turjan kolmonen ja sisällä on sein Jussi Turja. Ja se on nyt sitten 4. mies ja 5. kolmonen. Aika lailla on lapua tykittänyt kauka tyylikkäästi 7 pisteen johdon nimissä. Ikävalko vastaan Hampaa. Nyt Hampaa ottaa Ikävalkoa. Ikävalko lähtee ohi Kaunomäelle kulmaan. Kaunomäki hyppyttää Huuskasen ilmaan, ottaa hyppyheiton, joka menee rautaan. Hienosti seuraa. Markus Molenius tekee ensimmäiset pinnansa tänään. Tämä toisen polven fokopolainen kaventaa lukemat 24-29. Coleman. 10 sekuntia vasta 4. jäljellä. Joko nyt Helenius pystyisi Colemania pysäyttämään, nyt tarvitaan apumiehiä ja apumies tulee, mutta hänen miehensä taas pääsee karkuun ja tuo apumies oli Jamar Thorpe. Hamptonille pallo ja Hamptonia rikotaan ja näin Trey Hampton vapaaheitto viivalle. Se oli Jamar Thorpin ensimmäinen virhe, 3. joukkuevirhe Fokopolle. Siellä on 2 virhettä Thorntonilla ja nyt Thorpilla 1 vapaaheitto viivalla siis Hampton. Ensimmäinen sisälle, eli kello 1,6 sekuntia. Ja Hampton
Antoni toinen kaari tyylikkäästi sisälle ja sitten se yksi sekunti pallo ikävalkolle ja ikävalko ei kyllä heittoa tuolta saa aikaiseksi. Näin ensimmäisellä neljänneksellä nähdään 55 pistettä ja näistä vieraileva joukkue Lapuan Korikobrat tekee peräti 31, johtaa kympin jälkeen 7 pisteellä, kuten kuvasta näette. Parhaat pinnamiehet Haanpää 8, Hampton 8, Kokopolta puolestaan Jamar Thorpe 8 ja Andres Thornton 7 pistettä. Meillä on tänään siis tauko vieraana mielenkiintoinen kaveri. Hän on äsken komean levypallon jälkeen tilanteen korin hoidellut Markus Molenius. Olisiko tällä sun kuuluisalla tämän hetken hiuspehkolainolla viiksellä ollut silloin asiaa, Koppi? No mä luulen, että siinä olisi ollut aika nopeasti paluuttanut junnujen treeneihin, jos olisi ollut sen verran pöyhkeä, että olisi kerrannut tällaisilla hiuksilla, että noin kopissa näyttäytyy. Eli... If the same guys, yeah. Okay, let's do like that. If the same guys are in, but if there is Thornton or even Thor thanks on him, we won't ball in for him. We need pressure in deep. Let's bring that now. The ball up, try to ball straight away. I don't like to down the ball away. Just pop the wing and you on Haanpää if he's on. You on Haanpää if he's on. No, not yet. In a minute. Hey, look at this. Look at... Kovasti siellä mietitään, että tuleeko sieltä nyt iso viisikko vai pieni viisikko kentälle ja kuka Haanpään ottaa. Haanpää on näyttänyt, että on tänään kyllä aika herkässä jälleen tuo heitto 3 kaaren takaa. Haanpää heittänyt jo 5 3, joista 2 sisälle. Kobrat kaikkiaan 9 3 yritystä ja niistä 5 sisälle, kun kotijoukkue on kokeillut vain 2. Ja niistä Sami Ikävalko onnistui, Olli Kaunomäki ei. Vieraitten 7 johto. Ensimmäisen 10 jälkeen ja todellakin 4. voittoa metsästävät tämän kauden Korisliigassa kummatkin joukkueet. Korikobrat on voittanut vain kerran vieraissa. 19. päivä lokakuuta Korikobrat voittivat Korihaitu Uudessa kaupungissa. Heillä alla toki voitto, kotivoitto Vilppaasta. Sitä nyt 6 tappiota putkeen, kun Fokopo lähtee tähän illanotteluun siis 3 taakka alla. 20 minuuttinen lähtee liikkeelle, Huuskonen saa komennon sinne ja sinne saa myöskin Turja, Haanpää, Coleman sekä Hampton, kun kotijoukkueesta kentällä näyttää olevan Jenkestä Thorpe ja Burgess sekä kotimaista miestä sitten Molenius, Helenius sekä ensimmäistä kertaa tänään numero 9 Aleksi Koskinen, eli Thorntonille annetaan nyt hieman huiliaikaa tähän toisen neljänneksen alkuun, kun sinne Hampton lähtee Moleniusta haastamaan ja haastaa hyvin, mutta ei saa sisälle ja levypalloon tarraa tiukasti Juho Helenius. Burgess Fokopon hyökkäyksen avaajana ja sitten ottaa saman tien sieltä kauempaa heiton Thorpe, joka ei saa tuota heittoa sisään, joten Turja Haanpää. Haanpäätä puolesti Helenius, sitä ei kuitenkaan käytetä, vaan Turja laittaa palloa eteenpäin Huuskoselle. Huuskonen, joka on aika lailla samaa parturia ilmeisesti käyttää kuin Fokopon. Molenius, Turja. Ja sinne Heleniusta haetaan vähän screenin taakse. Helenius ei siihen leikkiin lähde, mutta saa virheen tästä ajosta. Juho Heleniuksen ensimmäinen virhe. Sitten Jussi Turja käy jo siinä pientä neuvottelua Aleksi Huuskosen kanssa vapaaheitto viivalle astellessaan. Ensimmäistä vapaaheitto toiselle neljännekselle Jussi Turja niitä heittämään. Ensimmäinen näpisti pussiin ja 76% vapaaheittäjä. Vielä montaa peliä Pekkiltä vielä tällä kaudella aloittanut, olisiko tämä nyt toinen kaiken kaikkiaan. Ja sitten Turjan toinen, sekin löytää tiensä pussiin. Näin Jussi Turjan saalis tänään 5. Coleman pysäyttää Burgessin, sitten Burgessille pallo saadaan uudelleen. Huuskonen rikkoo, tunnustaa rehdisti eteen menneensä. Tässä vielä nähdään Burgessin jatkuvassa ei jalka sinne eteen. Ja Burgess hankkii siitä virheen Huuskoselle. Ja onkin myöskin nyt pallon käsissä, kun laittaa sen sitten kiertämään nuorten miesten käsien kautta. Koskinen, Helenius, Thorpe.
Hamilton parkkeraa siihen eteen ja sitten pääsee Koskinen kokeilemaan kolmosta. Pomppii ja pomppii sisälle Aleksi Koskinen. Komea kolmonen häneltä ja kotijoukkue kaventaa eron 6 pisteeseen. Koskinen, joka on tehnyt vain 0.5 pinnaa per ottelu tällä kaudella, joten tuo korin tekeminen ei häneltä nyt ihan joka päivästä leipää ole ollut. Ja nyt Hampton ottaa kyllä selkeä askeleet ja sitten tuomaristokin totta kai havaitsee. Ja vauhdilla mennään, kun lapualaiset vielä miettivät puolustuskuvioitaan, niin Fokopo iskee jo. Homman kuitenkin Koskinen lyö sitten jäihin heti puolenkentän yli päästyään. Thorpe vastaan Hampton. Käyttää molemmilla käsillä sitten Burgessille kova syöttö ja siitä lapua saa pallon. Kovaa tulee pal tälle miehelle Charlie Burgessille ja Burgess ei sitä koskaan haltuunsa saa, joten lapua pääsee yrittämään. Sitten Koritekaa kolmen näkee tyhjän väylän ja syöttää sinne Hamptonille. Hamptonia rikotaan tässä tilanteessa. Vähän pääsi nyt lapa yllättämään kyllä Fokopon puolustuksen tässä tilanteessa. Housut kintuissa, Moleniuksen ensimmäinen virhe. Ja laitetaan tämä viimeinen täydennys loppuun Korikoprien miehitykseen ainakin tässä vaiheessa. Eli Trey Hampton sitten vapaaheitto viivalle. Viime kaudella Islannissa, Tindastolissa, Islannin Cupin finaalissa pelannut mies. 20% 10 levyä kohden. Ja lähes samalla teholla mies on avannut täällä Korisliigassakin ja ollut tänään tehokas. Tehnyt 10 pistettä ensimmäisenä miehenä kentällä. Hooverista Alabamasta on tämä mies kotoisin. 10% tehnyt Trey Hampton, kun pallo Moleniukselle. Molenius Burgessille, Burgess Helenius. Heleniuksella täysin vapaa heittopaikka, pelaa pallon kuitenkin eteenpäin Thorntonille. Thornton puskee ja hankkii vielä siinä levypallotilanteessa virheen. Ja onko se nyt sitten jo kolmas virhe Andreas Thorntonille? Kyllä. Tässä on nyt samoja elkeitä olemassa Thorntonin suhteen, kun oli tässä taannoin edellisessä TV-ottelussa Lapprannassa, jossa joutui Fokopo virhevaikeuksiin isojen miestensä kanssa. Thorntonilla siis 3 virhettä hampaan, ensimmäinen, kolmonen tähän neljännekseen. Ei mene sisälle, mutta hyvin seuraa kolman levypallon Huuskonen. Koskinen puolustaa Huuskosta. Hampton, Thornton puolustaa hyvin, ei ole päädystä mitään asiaa sisälle. Coleman ottaa kolmosen. Ja kaunis on kaari myös Dominic Colemanille. Hän on jo 5. korikoprapelaaja tänään, joka osuu 3 pisteen kaaren takaa, kun 12,5 minuuttia on peliä käyty. Burgess tekee tilaa ja se tila tulee sitten loppujen lopuksi joukkuekaveri Thorntonille, joka natkaa 2 pistettä lisää ja kaventaa eron nyt 9 pisteeseen, 29-38. Turja eteenpäin Hampäälle. Molenius nyt Hampäätä puolustamassa. Hampää ottaa heiton ja nakkaa sen sisälle. Samuel Hampää 10 pistettä tänään melkoisella tarkkuudella. Ja 40 nousee jo tässä vaiheessa vieraiden pisteen. Burgess kulmaan. Siellä on Koskinen vapaana jo 1 onnistuminen tänään. Ja siinä on hattuun lippo. Aleksi Koskinen 2. kolmonen pussiin tänään. Ero 8 pisteeseen. Ja jos lapua rallittelee nyt hienolla heittopelillä, niin siihen Fokopokin on herättävä vastaamaan. Turja. Ja Koskinen on nyt vastannutkin. Turja menee ohi. Kuitenkin helpon näköisesti Heleniuksesta, mutta ei saa ajoa sisälle, joten Burgess kokeilemaan toiseen päähän. Ja komeasti pallo sinne. Turja tulee rikkomaan rajusti tässä tilanteessa Andreas Thorntonia ja siinä ei ole epäselvää sitten kenellekään. Näin Turja tulee. Tuommoinen ilma-ajo. Ja samalla vaihtaa lapua, vaihtaa 2 miestä. Dwight Tolbert palaa kentälle. Tolbert palasi 6 minuuttia avaus neljänneksellä ensimmäistä kertaa kentälle. Tänään myöskin numerolla 32 Henri Umaru, kun kotijoukkue palauttaa Sami Ikävalkon sitten 4 minuuttia huulannina kehiin. Ja vapariviivalle Andreas Thornton. Nyt Thorntonilta epäonnistunut vapari ensimmäinen tänään. Ja Thornton palaa hetken kuluttua tuon vapaaehtoviivalle laittamaan sitten toista vapariaan tältä vuorolta sisälle. Ja jos se sisälle menee, niin Thornton on sitten ensimmäinen Fokopo-pelaaja tänään 10. pinnassa.
Ja meneehän se. Andreas Fonton 3 virheen rasittamana siis nyt 10 pisteessä ja Sala ero 7 pisteeseen 33-40. Coleman turja. Laa eteenpäin sitten Tolbertille, joka tuli äsken kentälle. Tolbert vastaan Forbes ja sieltä vaan Tolbert kaivaa pallon sisälle. Tekee illan ensimmäisen 2 pisteen korinsa. Ja ei kyllä Fokopon puolustuksesta ole nyt lapualaisten pysäyttäjäksi, ei sitten millään. Koskinen. Thorpe Koskinen. Koskinen sisään Thorntonille. Thornton vastaan Umoru, ottaa heiton levyn kautta ohi ja pallossa on välittömästi Coleman. Ja Coleman tulee coast to coast, antaa vielä Tolbertille kuitenkin lopussa ja Tolbert skoraa sieltä. Fokopon puolustus on melkoista. Reikäjuustoa kyllä nyt ollut tämän 15 minuutin aikana. Vastustaan iskenyt 44 pinnaa tauluun. Ikävalko, jota tarvitaan nyt sitten kaukoheittopelissä. Umoru tulee hyvin auttamaan turjaa. Sen on Thorpe vajaa vapaana ja ottaa lähtöaskeleet. Ja Stefanovi, vierasjoukkueen päävalmentaja, tuulettaa vaihtopakissa. Hyvää puolustusta ja kyllä siellä melkoiset aplodit tulee koko porukalta tälle viisikolle, joka hyvää työtä on nyt kentällä tullut, kun Miikka Sopanen ottaa Fokopolle aika lisän. 33-44 ollaan puolessa välissä toista kymppiä. Everybody listen up. Defensive intensity. Show it so that you're not giving them the possession too close. Tolbert making that move from here, not gonna score, making from here, easy basket. Make goddamn sure that they're not getting second shots when they start to miss them jump shots. To the basket. We need hustle a lot in offense. They're gonna start being worried about making fouls, basket and fouls. Attack even more aggressive. Do you understand, guys? And keep your head cool. When you make, we make offensive rebound like you did, go out and build on offense again. Come on, hey. Let's go. Let's go now. Ja kovinkaan yllättävää ollut se, että Miikka Sopanen Fokopon penkillä todellakin puhui siitä puolustuksen intensiteetistä, jota nyt tarvitaan. Kaverit ovat 15 minuuttiin iskeneet 44 pistettä tauluun. 33 puolestaan on Fokopon pistesaalis tähän mennessä, kun Aleksi Uuskonen laittaa sitten pallon peliin. Parisataa liigaottelua pelannut 7. kautta pelaava Uuskonen pallo peliin ja sen Colemanille. Ja Coleman ottaa hyppyheiton rautoihin. Aleksi Koskinen seuraa siitä hyvin levypallon. 6 pinnaa tänään tehnyt Koskinen tuo pallon puoleen kenttään, kunnes luopuu siitä Purchesille. Purches vastaa Coleman, los Ikävalko. Ikävalko on pidetty kyllä hyvin heittopaikoista poissa. 2 kertaa Ikävalko on päässyt kunnolla heittämään tähän mennessä. Thorpe. Thornton. Umoru, ja Umoru nappaa siitä sitten osumaan ja pallon omalle joukkueelle. Kolme jättää Huuskoselle. Huuskonen ottaa nopean kolmosen. Ja siellä lepää Aleksi Huuskonen, toinen kolmonen tänään. 1, 2, 3 ja 7 niitä on tällä hetkellä lapualla noita onnistuneita kolmosia tänään. Thornton. Ero jo 14 vieraille. Koskinen. Ei lähde heittää vaan laittaa palloa Burgessille. Ja Thornton. Vapaa hyppyheitto rautoihin. Thornton ei kuitenkaan seuraa tuota levypalloa, joten Tolbert saa sen helposti käsiinsä. Ja Tolbert ottaa kolmosen. Rautaan. Huuskonen on siellä hyppäämässä levypalloa. Ja käykö siinä niin, että siitä tulee? Ei sentään, kyllä se on Koskinen, jolle virhe tästä vihelletään. Katseli jo, että siinä oli kyllä Thorntonkin aika lähellä tuota tilannetta, ettei siitä Thorntonille olisi 4 virhettä tullut joka tapauksessa. Siitäkin ehkä säikähtäneenä ottaa Sopanen Thorntonin penkille ja Molenius tulee kehiin ja myöskin Olli Kaunomäki tulee kotijoukkueelta kehiin. Ja vapaaheittoviivalle Aleksi Huuskonen, joka on tänään 6 pistettä tehnyt, 2 onnistunutta kolmosta. Ja Huuskonen näyttää, että onnistuu se viivaltakin. Mies, joka on pelannut liigaa aiemmin Äänekosken Huimassa, Tampereen Pyrinnössä sekä 3 kautta Kauhajoella. Nyt lapualaispaidassa homma toimii. 8 pinnaa Aleksi Huuskoselle ja Huuskonen vaihtoon. Haanpää kehiin. Samalla vaihtoon myöskin Jussi Turja ja velipoika Ville Turja tulee sitten kentälle. Kaunomäki
Haanpää hyvä syöttö, anteeksi, tietysti Ikavalko hyvä syöttö tuonne korin alle, että palloa pelataan sitten jälleen heittopaikkaa kauemmas. Ja siitä kun muistetaan sitten tätä miestä virheellä, kyllä se näin on. Olli Kaunomäki virhetekijänä näin. Siitä näkyy meidän korikamerasta, että hän rikkoo konia. Ja kun nuo kotijoukkueen virheet vielä kaiken lisäksi ovat jo täynnä, kävellään sitten toiseen päähän vapaaheittoviivalle. Ja siellä vapaaheittoviivalla on tämän näköinen mies. Dominic Coleman. Ensimmäinen vapari Coleman sisälle. Coleman ei mikään hääppäinen vapaaheittäjä ole. Nyt näyttää sitäkin osaamistaan. 190 senttinen kaveri, joka siis Holmesin korvasi. On pelannut nyt nuo noin 35 minuuttia ottelua kohden Suomeen tultuaan ja nakkaa sitten molemmat vaparit tyylillä sisälle. Siellä on viisi miestä. Kori Koprilta tehnyt 7-11 pinnaa haarukkaan ja joukkue on tehnyt 51 pistä 16,5 minuuttiin. Joten Forssankin pitäisi osua ja sitten pitäisi jotain löytää tuonne puolustuspäähän, jossa on vieraat tehneet hänestä melkoista jälkeä. Ja sama jälki jatkuu puolustajan lapualaisilla. Nyt askelvirheeseen sortuu sitten askelrikkeeseen Jamal Ford. Ja samalla mennään Fokopon toiselle aikalisälle. Ja sanotaan, että hiljaista on Phoenix Hallissa tällä hetkellä. Ainoa äänet tulevat Lapuan penkiltä. 18 pinnaa eroa. Kuunnellaanhan sopasta, mitä Miikalla on Juri Heinämään kanssa joukkueellen asiaa. Remember. When we are struggling, it's crucial that we stay organized and it's crucial that we are not getting passive. Right now, when you get rid of the ball, when you make a pass and your defender turns his eyes on the ball, make him pay. Make him pay. Make a move. It's a very good idea to get the ball Jay down low, but we cannot just stand still and wait then. We gotta maybe ball in for Dwight. Try to build. They're in penalty. They're gonna be nervous as you play longer offense. But patience there. Build an offense if we have 24 seconds. Play hard. 2 minutes. We got. Come on. We play team. Eli nyt selkeästi Stefanovic rauhoittaa joukkueensa peli aika vauhdilla, nimittäin hyökkäykset ovat tänään ratkaisuihin menneet. Nyt ohjeet olivat sitten päinvastaisia. 24 sekuntia aikaa siitä serbialaislähtöinen valmentaja, serbialaisvalmentaja joukkueelleen tässä aikalisällä tilitti. Ja mikä se on tilittäessä joukkue tänään? Varmasti valmentaja tyydyttänyt tuolla kentällä esiintymisellään. 18 johto Tolbertille se pelataan, kuten tuossa puhuttiinkin. Tolbert haastaa Kaunomäen. Ja se on helppoa, kun korin teko tällä hetkellä lapualaisille. Tolbert skoraa seuraavaksi ja ero 20. 33-53. Ja nyt alkaa olla edellistä forssalaiskorista. Siitä alkaa olla aikaa. Sellainen keski-ikäisen miehen muistin verran. Ikävalko pelaa sinne Kaunomäelle askeleet. Ja voisi kuulla neulan putoavan heinäsuopaan. Kuten Juhani Peltonen Elmassa aikoinaan totesi, sen hiljaista Phoenix Hallissa tällä hetkellä kyllä koti yleisön puolesta on. Coleman. Turja pelaa sitten palloa Umorulle ja tekeekö Umoru nyt sitten Moleniusta vastaan siitä? Pisteet tekee! Henri Umoru, nigerialaislähtöinen pelimies. Union Bank Lagos oli hänen kasvattaja seurassa. Tuli jo 2006 Suomeen ja on siis suomalaiskiintiöllä täällä. Tolbert lyö palloa alaspäin. Isät vastaan pojat leikki on nyt menossa täällä ero 24 pinnan ja siitä edellistä forssalaiskorista siitä todellakin on pitkä aika. 2 minuuttia jäljellä ensimmäistä puoliaikaa, kun pallon kanssa Ikävalko Umoru tulee siihen. Hänelle virhe tilanteesta. Yrittää väistää, mutta ei pysty. Se oli nyt tässä tilanteessa, niin kuin näette selkeästi. Ja tuommoinen henkakokoinen mies, kun tuommoisen Ikävalkon kokoisen miehen niskaan tulee, niin kyllä siinä aika nopeasti tuntumaan lattiaan otetaan. Nyt Lasse Hintsala palaa sitten kentälle lapualaisista. Ja siellä on nyt Hintsala sekä Ville Turja yhtä aikaa kentällä. Kun Ahte Thorpe ei onnistu, ottaa levypallon, häntä rikotaan. Kuin noiduttu on forssalaisten kori tällä hetkellä. Nyt virhentekijänä Ville Turja. Ei ollut Turja, vaan Umoru.
virheen tekijänä. Se on Umorun toinen virhe ja samalla Umoru vaihtuu ja Trey Hampton palaa sitten kentälle vierasjoukkueesta. Vapaita viivalla Jamal Thorpe, joko tästä nyt kuivakkausi sitten forssalaisilla saadaan kaiken järjen mukaan päätökseen ja saadaan. Jamal Thorpe saa noin 3 kotikatsojan aplodit onnistuttua vapaaheitossa. Ja toinen, ja sisälle menee sekin. Lapualaisilla ei ainakaan tämän esityksen perusteella oli niitä samanlaisia ajatuksia Forssalaishallista kuin kuulemma aikoinaan tuolla Helsingin Namikan suunnalla, kun huhu ainakin kertoi, forssalaishuhu nimenomaan, että kun entinen halli ja tieto sen tulipalosta oli Helsinkiin levinnyt, niin sieltä oli kuulemma autolastillakin tullut vanhoja liigapelejä katselemaan tavallaan iloinen, että se karmea paikka palaa maan tasalle. En sitten tiedä, että kuinka paljon tuossa totta on. Totta on kuitenkin se, että Lapua osuu kaikkialta. Ville Turja tällä kertaa sitten mies, joka nakkaa kolmosen sisälle. Burgess kierrättää toisessa palloa päässä, jossa mikään ei toimi. Burgess lähtee ajoon Hamptonia vastaan, nostaa sieltä, ei mene sisälle ja levypallon ottaa Turja ja Turjan käsistä palloa lyö pois Jamal Thorpe, mutta pallopäätyrajasta samalla yli. Todellakin Ville Turja onnistui kolmosessaan ja hän oli sitten 6. lapualainen tänään ensimmäisellä puoliajalla, joka onnistui kolmosen koriin nakkaamaan. Ja hurjassa yli 120 pisteen vauhdissa on Lapuan korikobrat, kun 20 minuuttia on kohta pelattu. Coleman vastaan Kaunomäki jättää pallon Turjalle ja Ville Turja ajaa sisälle. 62-35, 27 pistettä johtaa. Erinomaista hyökkäyspeliä tänään esittävä Lapuan korikobrat, kun nyt Turja rikkoo ikävalkoa, joka käytännössä on saanut vain 2 heittopaikkaa tähän 20 minuuttiin, ne laittanut sisälle. Tämä komea jättö Turjalle ja Turja levyn kautta sisälle. Näin pallo sinne rautojen kautta pomppaa, kun toisessa päässä jo ikävalkoisten vapaaheitto viivalla. Edellisessä TV-ottelussakin Lappeenrannassa ikävalko toki syttyi sitten toisella jaksolla jo huomattavasti kovempaan korin tekoon. 3. kausi Fokopossa ikävalkolla, joka nakkaa nyt 7 pistettä sisälle liigaennätys tällä kaudella. Tuo komeat 30 pinnaa ja todellakin Lapua vastaan Lapualla 27 pistettä. Nyt eroa 25 vieraille, 20 sekuntia kellossa, hieman vähemmän heittokellossa, joten vielä saadaankin hyökkäyksen jälkeen nähdä jotain. Pallo Turjalle, Hintsala ottaa lähtöaskeleet, 12,5 sekuntia jää noin kelloon ja Fokopon pallo ja kyllähän sitä hyvää mieltä pitäisi nyt onnistumisen myötä saada kyllä tästä viimeisestä hyökkäyksestä. Lapua on tehnyt molemmille kympeille 31 pinnaa. Fokopo ensimmäiselle 24 ja vain 13 tälle toiselle, kun hetken kuluttua meillä myöskin henkilökuvassa oleva Markus Molenius solmii kengännauhat. Sami Ikävalko käy siellä kysymässä, että tarvitsetko apua. Ei tarvi Markus kengännauhojen solmiseen apua, vaikka nuori mies onkin. Laittaa palloa Ikävalkolle, haapaa väliin, Hintsala pääsee siihen väliin ja sitten Coleman. Ja nyt on helppojen pisteiden paikka, ne ei kuitenkaan onnistu. Burgess toiseen päähän 3 sekuntia ja Burgess ajaa ja ajaa sitä hyvää makua edes vähän tähän loppuun. Ja näin ensimmäinen puoliaika on Phoenix Hallissa Forssassa pelattu. On pelattu lukemissa 39-62. Välittömästi Molenius saa siellä päävalmentaja Miikka Sopaselta palautetta vielä tuosta viimeisestä pelistä, kun tässä Charlie Burgess, joka nostaa pitkään aikaan nopean hyökkäyksen sitten Fokopolta koriin ja kaventaa eron 23 pisteeseen. 39-62. Me otetaan nopeat hikihaastattelut hetken kuluttua. Sen jälkeen katsotaan vähän ottelutilastoja ja korisuutisia ennen kuin mennään tuohon Moleniuksen pitkään haastatteluun. Samuel Haanpää Korikobrista valmiina tuolla haastattelupisteessä. Santtu, tuntuu siltä, että teillä on toi Midaksen kosketus koko jengillä tänään. Kaikki muuttuu pisteeksi tuolla hyökkäyspäässä. Joo, 60 pinnaa. Se on tosi paljon ekaa, puoli ekaa. Niin, niitä on muuten 62, on melkoista showta. Ja toi Fokopo-puolustus saatiin noin helposti auki. No en mä tiesin mitään erityistä, että me kyllä heittää aika hyvillä prosenteilla ja pallo liikkuu ihan hyvin.
Ihan perusjutuista. Onko Korikoprat teille kaiken kaikkiaan sopiva joukkue? Voidaanko sellainen johtopäätös vetää tästä? No Korikoprat on meille sopiva joukkue, mutta myös Fokopo on ihan, ihan sopiva. Että niin. Eikä se nyt oikeastaan siitä enemmän, se on meidän omasta tekemisestä kiinni. Ehdottomasti. Kiitoksia kovasti Samuel Haanpää. Joo, kiitti. Ja seuraavana miehenä otetaan sitten Kotkojen teosta vastaamaan Aleksi Koskinen. Aleksi, sulla heitto kyllä upposi, mutta tuntuu siltä, että no lähdetään tuosta teidän hyökkäyspelistä. Siinä ei oikein ole mitään ideaa. Ei oikeastaan, että aina kun pelataan organisoidusta, niin saadaan ihan hyvä heitto, mutta vähän liikaa menee tuohon yksin yrittämiseen ja sitten joudutaan vaikeita heittoja. Heijastuuko sun mielestä se, että otetaan vaikeita heittoja jollain tavalla tuolla puolustuspäässä, koska siellä Korikoprat tekee kyllä ihan mitä haluaa? Joo, yksinkertaisesti ei voiteta yhtään yksi vastaan yksi tilannesta. Se on aika vaikea. Joudutaan auttaan tai välillä hävitään ihan suoraan korille. 23 pinnaa taululla, kun mennään tauolle. Sitten onko uskoa? Totta kai. Jokainen ottaa itsensä niskat kiinni ja ruvetaan puolustamaan, niin kyllä meillä on ihan saumat tähän matsiin. Tämä selvä. Kiitoksia kovasti, Aleksi. Näin siis kotijoukkueen ehdottomiin niihin pieniin valon pilkahduksiin, joita nähtiin kuuluva Aleksi Koskinen, joka nakutti 6 pistettä. Tästä mainoksille ja hetken kuluttaa takaisin Phoenix Halliin, jossa luvassa on siis muun muassa Korisliigan uutisia. Kymmentä minuuttia Forssassa pelattu ja tästä lähdetään katsomaan tilastoja ensimmäisen 20 minuutin osalta. Ja tässähän ne ovat: Korikoprat 62, Fokopo 39, 2 pisteen heittotarkkuus Korikoprilla 67 ja 3 pisteen heittotarkkuus 57%. Huimat osumatarkkuudet, jonka kruunaa vielä vapariviivalta heitetty 10/10. Levypallot suhtko tasan, Koprille 14 ja Fokopolle 13, ja parhaat pinnamiehet ensimmäisen 20 minuutin ajalta. Jamar Thorpe kotijoukkueelta 10, Andres Thornton 10 ja Sami Ikävalko 7. Koprilta puolestaan Dwight Tolbert 11, Dominic Coleman 11, Samuel Haanpää 10, Trey Hampton 10 ja vielä Aleksi Huuskonenkin 8 pistettä. Siinä tilastot ensimmäisen 20 minuutin ajalta, ja katsotaan nopeasti ennen kuin mennään tuohon Molenniksen haastatteluun vielä Korisviikon uutisia, tuoreita sellaisia. Lappeenrannan MK:n Matt Gibson on valittu Korisliigan marraskuun pelaajaksi. 28-vuotias Gibson reilut 22 pinnaa ottelua kohde. Samaan aikaan pelataan Joensuussa Jyrä Challengea. Siellä Joensuun kataja tarvitsee tänään 6 pisteen voiton Keravnossista jatkopaikkaan 16 parhaan joukkoon. Ja Tampereen Pyrintä puolestaan tulessa Latviassa, anteeksi, Liettua Ventspilsiä vastaan. Sen verran korjataan, että Liettua on kyseessä. Ventspils on voittanut kaikki ottelunsa tähän mennessä ja Tampereen Pyrintä tuossa ensimmäisessä osoittelussa 15 pisteellä. Petteri Koponen ei ollut mukana, kun BC Himki löi Lietuvos Rytin 11 pistellä VTP-liigassa. Himki nousi lohko kärkeen, 6 voittoa, 1 tappio. Perjantainahan on mielenkiintoinen kamppailu, kun Euroliigassa vastassa on 2 suomalaisen Union Olympia Ljubljana. Ura TV:llä 3 ottelua ennen joulua. Kouvot Kauhajoki ensi keskiviikkona, ensi lauantaina Kauhajoki Pyrintö ja sitten 19. päivä joulukuuta vielä Pyrintö Kouvot.
Ja tästä me lähdemme kuuntelemaan sitten tämän päivän henkilökuvassa olevaa Markus Moleniusta. Me ollaan saatu tänne taukovieraaksi niin forssalainen kuin voi forssalainen olla. Markus Molenius, sulla taitaa sykkiä kyllä todellakin forssalainen sydän siellä pelien alla, eikö totta? No aika lailla joo, ettei kyllä voisi sanoa, että niin fokopalainen voin olla kuin vaan on. Että ei oikeastaan mikään muu seura ole niin lähellä sydäntä kuin fokopalainen. Onko tämä sulle tärkeämpi kuin koti tämä Nixhalli, jossa me ollaan? Sä oot viettänyt täällä kuitenkin aikaa varmaan aika paljon. No itse asiassa joskus puhuttiinkin jo, että noin, mihin ne postit pitäisi tulla, että kun täällä on tullut vietettyä junnuna varsinkin aika monta tuntia päivästä, niin kyllä tämä aika lähellä sydäntä on. Täällä on lajivalinta varmaan monelle muullekin aika helppo. Sulle se on varmasti tullut sitten niin kuin isän myötä aikoinaan. Kuinka pieni oot, kun oot ekaa kertaa täällä pallon kanssa pelannut? Mä olin varmaan itse asiassa, silloin kun faija pelasi, niin olinkohan mä 1 tai 2, kun ensimmäistä kertaa tulin pelejä katteleen sitten. Ja sitten se pikkuhiljaa lähti liikkeelle tänne koripallon parissa. Niin, eli tänne pallon kanssa heti kun peli loppuu sitten heittelemään. Niin, ja puoliajalla vielä, kun tänne muut oli kopissa, niin täytyy tulla itse vähän konttailemaan kentälle. Ja miltä nämä näyttää sitten, kun sen itse näet, kun peli loppuu ja näet näitä pieniä nappuloita tässä, kun siitä sunkaan pienuudesta nyt ei ole aikaa niin kauheasti, niin tuleeko sulla ikinä sellainen fiilis, että muistat niitä omia kohokohtia, mitä ne olikaan silloin matsin jälkeen? Joo, oikeastaan kyllä nyt katselee tuossa noin, kun lapset ja junnut tulee heittelemään puoliajalla, niin miettii sitä, että millaista se oli silloin, kun itse oli pieni ja pääsi itse heitteleen kanssa kentälle silloin, kun muut piti puoli aikaa, niin on se aika hieno fiilis. Mitäs hei, tämä todellakin sun isä Markku Molenius tunnettiin täällä melkoisena pelimiehenä ja juos kenttää kuulemma mainiosti ja mainio heittää paljon muutakin kuin sinusta etsi vähän taustatietoa, niin kaikki vanhat pelikaverit häntä kehu. Kuinka iso taakka se on sulle vai onko se ollut hyöty, että sä oot isäs poika tämmössä pienessä kaupungissa? No se on vähän kaksipiippunen juttu, ettei ole aina ollut helppoakaan kyllä, että kun täällä on niin monen erikasti ihmisiä, niin on välillä vähän vaikeampaa ja välillä sitten tietenkin siitä on vähän hyötyäkin, että ottanut isä on pelannut fokossa, mutta se on aika monimutkainen homma täällä. Ihan varmasti. Sulla on 200 junnujen maaotteluja kaiken kaikkiaan, yksi eniten, ketä kenelläkään on Suomessa ollut. Mitä toi juniorimaajoukkueaika sulla on eniten antanut? Se oli aika hieno kokemus siinä vaiheessa, kun mä pääsin silloin. Aika nuori. Joo, mä olin 15-vuotias, kun mä pääsin ensimmäistä kertaa alle 16-vuotiaiden maajoukkueeseen. Ja se on ollut aika kovaa koulua silloin alussa, ettei se ollut helppo heti alkuun. Niin se oli, siinä on paljon hienoja muistoja ja hyviä pelejä päässyt pelaamaan. Oletko kehittynyt kuinka paljon sen ansiosta, että sä oot päässyt pelaamaan sitten parhaiten ikäistäs kanssa maajoukkueessa? No siis joo, kyllä, että se on, kun on päässyt pelaamaan täällä näin sitten vähän vanhempien kanssa ja sitten kun on päässyt kokeilemaan tasonsa oman ikäisten parhaiten kanssa Suomessa ja sitten Euroopassa, niin siis se on ollut kova juttu, että on päässyt näkemään vähän sellaista, että mikä se oman ikäisten taso on niin kuin Euroopassa ja varsinkin kotimaassa. No entäs sitten aika nuorena tulit mukaan miestenkin peleihin, ne on sitten varmaan vähän erilainen koulu ollut. Joo, se on ollut, ei ollut helppoa kyllä sekään, että siinä vaiheessa kun nuorena säällinen tuli ensimmäistä kertaa koppiin, niin kyllä siellä aika kova koulu jouduttiin käymään. Siinä vaiheessa, että päästiin tähän tilanteeseen, missä nyt ollaan. Olisiko tällä sun kuuluisalla tämän hetken hiuspehkolainolla viiksellä ollut silloin asiaa koppi? No mä luulen, että siinä olisi ollut aika nopeasti paluttanut junnujen treeneihin, jos olisi ollut sen verran pöyhkeä, että olisi keirannut tällaisilla hiuksilla, että noin kopissa näyttäytyy. Eli voidaanko tuosta vetää johtopäätös, että nyt on niin pöyhkeä, että voit näillä tulla tänne? No mä luulen ainakin, että mä omasta mielestä mä olen sen verran pöyhkeä, että mä kehtaan nyt siellä tällä ei olla, ettei se ole niin kauheasti enää hetkauta. Sä kävit tuossa pari vuotta sitten pelaamassa A-junnuja kuitenkin tuon kauden lopun Hongassa. Minkälainen keissi tää oli? No se oli vähän sellainen, että siinä vaiheessa kun oli vähän aluksi oli tietenkin tavoite se, että noustaan Fokopon kanssa liikaa. Että se olisi ollut se juttu, että jos se olisi tapahtunut, niin sitten se A-poikien juttu olisi ehkä jäänyt vähän talalle ja unohdettu. Mutta mulla loppui pelit niin aikaisin silloin, kun hävittiin Lapualle 3-0 ja oli taas maajoukkojen leiri tulossa, niin se oli pelkästään sen takia, että Syrjäsen Jussi halusi, että mä menen sinne pelaamaan. Sitten se oli siinä, että mä saan vähän lisää pelejä ja ottaa noin tatsia siihen korikseen sitten ennen kuin alkaa joukkojen jutut. Niin se oli ihan hyvä juttu. No, oliko erilainen fiilispuke joku muu kuin Fokopo tai Suomi-paita päällä? No joo, oikeastaan kyllä, mutta sitten se on taas se, että ei onneksi tarvittanut Fokopoa vastaan pelata, niin se helpotti vähän, että siinä vaiheessa, kun joutui Hongan painan pistään päälle, niin se oli ihan ok, ettei kun pelattiin muita joukkoja vastaan kuin Fokopoa.
No mitäs nyt sitten korisliigaa, kova vauhti päällä ja teillä on ollut OK-kausi. Toki toi sarjataulukko tällä hetkellä on vähän tyteidän kannalta. Mitäs pistäisit pakettiin omaa ja Fokopon kautta tähän mennessä? No me ollaan otettu vähän sellaisia pieniä, mutta vakaita askeleita eteenpäin. Että ei tää ollut niinku helppo taival missään vaiheessa. Että alku lähti kohtuu hyvin liikkeelle, mutta sen jälkeen on ollut vähän vaikeampaa. Ja kyllähän ne kaikki olettikin, ettei tää tuu mitään noin ruusuja tanssimista ole missään vaiheessa, mutta tää on ollut ihan hyvä matka ja tästä on hyvä lähteä eteenpäin. Sitten taas tässä on vielä sen verran monta peliä jäljellä, ettei meillä ole mitään hätää vielä. Niin, tässä on ensimmäinen neljännes menty, on mitään hätää sinänsä. Mutta mitäs Markus, teillä on samat jenkit pysynyt kuitenkin koko tämän kauden. Kuinka tärkeä juttu se on, että sitä kuuluisaa vaihtorulettia jo heidän osaltaan tarvinnut tuossa kokea? No se on todella tärkeä juttu meillä varsinkin, kun meillä on nuori jengi, että tässä jos olisi tullut liikaa vaihtuvuutta vielä, niin se olisi sekoittanut entisestään sitä pakkaa siinä vaiheessa, kun alkaa tulemaan takkiin illasta toiseen. Niin se on ollut hyvä, että on kuitenkin oltu maltillisia sen kanssa, ettei lähdetä liikaa höntyilemään jenkkien vaihtojen vaksi. Että keskitytään siihen omaan tekemiseen ja hoidetaan niitä pelejä sillä niin, että reenataan hyvin ja keskitytään siihen pelaamiseen. Tässä yksi vanha pelimies nimiä mainitsematta täältä Forssan muutamien vuosien takaa käski kysymään sulta erästä pururadasta, joka kuulemma tuossa teidän kodin lähellä on. Et kun koulussa lähdettiin sitten juoksemaan pururataa ympäri, mitäs Molenius silloin teki? Mä luulen, että mä varmaan se purkkaa silloin tänne pururadan vieressä ja odotin, että muut tulee purtsilta pois. Ootko sä laiska vielä? Mä en ole koskaan ollut laiska, että se on vähän väärä kuva, että mun on väitetty, että se on laiska, mutta mä tykkään reenata, mutta siis jotenkin se kuva on ehkä piirtynyt sitten hyvä, niin ettei ei ole, mutta en tiedä. Meitä on monta laisia täällä. Nyt se on kuultu miehen itsensä suusta sitten toi. Sä tiedät, mitä seuraavaksi on ohjelmassa. Kuuluisa vapari haaste ja mun rekordi on tähän mennessä yksi tasapeli ja kaksi tappiota. Joten okay. Tänään on tämä ensimmäinen voitto. Yksi vapari noniin, ja siitä homma läpi. Noniin. Antaa mahdollisuuden sedälle. Ei mitään, ihan lähellä se oli, ettei siinä. Joo, ei se oli. On se lähempänä ollut kuin monta kertaa tällä kaudella. Lähempänä se oli kuin Tupamäellä viime. Mulla ei vaan kestä pää vieläkään sitten. Kiitos. Oi, tasapeli. Tasapeli, toinen tasapeli. No, tällä kiitos, Markus, kovasti ja hyvää kauden jatkoa. Joo. Tos. Kiitos. Joo. Tervetuloa takaisin Phoenix-halliin, josta palkin on löytynyt takaisin pojille. 39-62 ja paremmin sen pallon ovat todellakin hallinneet lapualaiset ensimmäisen 20 minuutin aikana. Vajaa minuuttia sitten mennään taas ja kyllä on Forssalla töitä edessä, jos se meinaa vielä pelin tästä tehdä. Mikka Sopanen piirtelee Olli Kaunomäelle tässä kuvioita. Kaunomäellä on vielä tänään pinnatili aamatta. Parhaat pinnamiehet Thorpe 10, Thornton 10 ja Kobrilta joukkuelta, joka heitti kolmoset 57% ja kakkoset 67% tarkkuudella ja vaparit satasella sisälle. Parhaat pinnamiehet olivat Colbert 11, Coleman 11, Hampää 10, Hampton 10 ja päälle vielä Uuskonen 8 ja missäs ne paperit sitten olivatkaan, tässähän ne ovat nenän edessä. 1, 2, 3, 4, 5, 6 miestä onnistui kolmen pisteen heitoissa. Tolbert, Coleman, Jussi Tuja, Huuskonen, Hampää ja Ville Turja. Tänään pelataan siis myöskin tuota Euro Challengea ja meidän tulosavellumme kertoo sitten selostaan korvaa niitä tilanteita, sillä täällä Forssan Phoenix-hallissa ei sellaista hienoutta kuin VLAN vielä tunneta. Kataja johtaa yhdellä pisteellä. Kuulemma Joensuussa 39-38. Kataja tarvitsee sieltä sen 6 pisteen johdon. Ja 19-16 Ventspils sitten johtaa Liettuessa Tampereen pyrintöä. Se ottelu on alkanut 7:00 ja tuo Katajan pelihän on käynnistynyt 6:30. Näin lähtee toinen puoliaika liikkeelle. Ikävalko pelaa palla eteenpäin kolme virheen rasittamalle Thorntonille, jonka heitto jää vajaaksi. Ja sitten tullaan jälleen lapualaisten ja Cobrat iskevät kulmasta.
Lasse Hintsala, mies numero 7 sinipaidoista, joka on laittanut kolmosen sisälle. 65-39 heti syötiin forssalaisten toivoa sitten tänne toiselle puoliajalle tultaessa. Burgess kierrättää sieltä Fortunin kautta palloa Thorpeille. Jälleen on sitten Thorpe Hampää taparina. Thorpe nostaa, Hampää puolustaa, hankkii levypallon ja laittaa hyökkäystä ylös. Coleman ja kukaan seuraavalla puolainen onnistuja hyökkäyspässä. Coleman on hän nimeltään, sukunimeltään ja etunimeltään Dominic. 67-39. Kun ikävalko tuo palloa ylös. Thorpe. Ikävalko Coleman iholla. Hyvin on puolustettu kyllä ikävalkoakin. Korinalle nyt kuitenkin saadaan Thorntonille paikkaa. Thorntosta sitä 2 pistettä lisää, kun sitten tulee jälleen Coleman vauhdilla. Jättää pallon Tolbertille. Tolbertin kolmonen, morjensta. Tolbert napaa sieltä illan toisen kolmosen. Ja näyttää siltä, että molemmissa päissä kyllä koriraudat sittenkin hyväksyvät pallon menevän sisälle, kun ensimmäiset 20 minuuttia näyttivät vähän toiselta. Thornton pomppii Hampää levypallossa. Ja sitten jälleen sininen iskujoukko tulee. Hintsala heitti toista kulmasta äsken kolmosen. Nyt ottaa Hampää Thorpin edestä. Ja heittää sisälle. Siinä on sellainen 5 sekunnin hiljaisuus sitten sen kunniaksi, että mietin, että miten tämä nyt vielä sitten sanoin kertoisikaan jollakin muun tavalla. 41-73, 11 pinnaa ensimmäiseen minuuttiin 54 sekuntiin iskee korikobra tähän kolmannen neljänneksen alkuun. Ja sitten Miikka Sopanen Fokopon penkin. You ran from where my man was at. You left him to come to yours, and I'm already here. Why? Se on muuten Charlie Burgess, every joka puhuu tuolla aikalisella. Every time, nyt, Sami stays up here, sitten. Jump on the ball. Jos Hintsala menee tänne, niin sä jäät silti puolustaa tänne. Ja Olli on se, joka lukee keskellä. Oot oman miehen mukaan, mutta luet vähän. Go for offensive rebound, last and white. Hard, even if you have to make foul. Yeah. Okay, let's go! Siinä on paljon Stefanovicin kannalta uusia kuvioita keksiä. Joukkue on tehnyt 73 pinnaa, vajaaseen 22 minuutin. Ja meillä kun tuo pakkikin on pelannut aika kiitettävästi, on Forssan pojat kovassa paikassa kotiyleisönsä edessä. Korikobrat siis menossa kovaa vauhtia kohti kauden toista vierasvoittoaan, kun nyt Sami Ikävalkomies, jolla se ykköspaikka olisi tehdä tästä vielä peliä, mutta se vaatisi nyt kyllä melkoista rallia. Thorpe pallokassastaan Hintsala. Hintsala jalat toimii. Ikävalko vapaaksi. Kolmonen kiertää vielä ulos. Hyvä heitto. Thorpe levypallossa ja Hintsala rikkoo. Nostaa käden syyllisyyden merkiksi pystyyn. Ja tästä tilanteesta Hintsala leijailee siihen Thorpin selkään. Ja vapaaehtoviivalle siis Jamar Thorpe tänään 10 pinnaa miehen saalista mennessä. Thorpe, joka on pelannut muissakin etnissä koripallomaissa. Vietnamissa, Filippiineillä, Meksikossa, Tanskassa muun muassa. Pääsi Kiinassakin käydä. Pelasi Vilppaassa silloin samaan aikaan Charlie Burgessin kanssa. Muutamia otteluita. Nyt ei vapariviivalta tule onnistumisia, kun toiseen päähän jälleen rynnii Coleman ja pujottelee läpi. Nostaa 2 pistettä. Burgess. Ero 33. Burgess vastaa Hampää. Vaikeaa on, minne pallo päätyy. Se päätyy sitten loppujen lopuksi onneksi Thorntonin käsi. Ja Thornton nostaa siitä 2 pinnaa kotijoukkueelle lisää. Coleman. Hampää ei ota heittoa, pistää palloa eteenpäin. Ja sitten on syötökatkossa Thorpe. Hampton näyttää, että rauhaa hän hoitelee sitten Thorpin pysäyttämisen. Pallo Thorntonille. Thornton kiertää nätisti siitä Hampään ohi. Ja nostaa 2 pinnaa lisää. Nyt Andres Thornton on aloittanut
melkoisella skoraamisella tämän kolmannen neljänneksen, niin kuin aloitti pelinkin, mutta sitten tahti himmeni ja nyt forssalaiset eivät sitten saa käytettyä tätä palloriistoa enää hyväkseen hyökkäyspäässä. Ja pallo Kolmanille, joka ymmärrettävästi rauhoittaa lapualaisten peliä, menee tuonne nurkkaan. Häntä vastassa on tilanteessa Kaunomäki, kiertää korin alta, pallo Hamptonille. Heittokellossa 8 sekuntia, Hintsalan kautta Haanpäälle, kaikessa rauhassa lataa, Samuel Haanpää ei saa siellä. Hintsala taistelee levypallosta, levypallo kuitenkin ikävalkolle ja ikävalko keskeltä haastamaan Tolbertia. Ja nostaa ohi. Levypallon kuitenkin napaa Thornton ja Thorntonilta viedään sitten peliväline seuraavaksi. Thornton lyö suhteellisen ison kämmenensä lattiaan, kovin meteli tähän mennessä tässä hallissa syntyy siitä tänään, kun Hamptonille pelataan komeasti pallo korin alle. Näin, Hintsala syöttökoneena, Hampton ja tasa jalkaa ja Donkaten pallo korirenkaasta läpi näin. Vajat 6 minuuttia kolmatta neljästä jäljellä pallo Thorpilla, Thorpe Burgess. Burgess ei ota heittoa, heiton ottaa sitten kaukaa melkoisella kaarella Olli Kaunomäki. Ensimmäiset pisteet tänään, komea kaari Kaunomäeltä. Ja sitten prässätään Colemania, Coleman Hamptonille, Hamptonmaan Hintsalalle, jolla tuntuu nyt olevan yksinäinen rantatontti tuolla kulmassa. Siellä ei naapureita ole paljon näkynyt. Hintsala pelaa palloa jälleen sitten eteenpäin Hampton ja Hampton Hintsalalle ja Hintsala ampuu! Ampuu rautoihin Kaunomäki levypallossa. Ja sitten Kaunomäki toiseen päähän. Haanpää vastassa, Haanpää blokkaa. Saa virheen tilanteesta. Se on Samuel Haanpään toinen virhe. Ja tässä alhaalla näette myöskin tilanteet sitten Euro Challengein puolella, sillä katealla 2 pisteen johto. Ja Ventspils johtaa Liettuassa 10 pisteellä pyrintöä. Olli Kaunomäki. Vapaaheitto viivalle. Ja se Joensuun katean tilanne on siis se, että 6 pisteen voitto varmistaisi joukkueelle jatkopaikan tänään. Kerrannossa oli saanut 2 kautta NBA:ssäkin pelainen Andrew Owensin muuten joukkueensa sitten tuon edellisen joukkueiden kohtaamisen. Kaunomäki nyt vapariviivalla 50 fokopolla täyteen. Kaunomäki 5 pinnaa tähän kolmannelle neljännekselle ja vapareiden jälkeen mies vaihtoon. Ja mainio taukovieraamme Markus Molenius takaisin kehiin. Yli 110 juniorimaaottelua kaiken kaikkiaan. Huuskonen yrittää palloa sitten kentälle tulleille Jussi Turjalle. Turja tekemään peliä kaikessa rauhassa, hakee Hamptonia. Hampton vastaan Thornton. Hampton ulos, Colmi ja hyökkääjän virhe. Hampton rynnii tuon syön antaessaan sitten Thorntonin päälle. Hampton katselee sitten näin tämän tilanteen jälkeen toiseen päähän pakittaessaan sitten tekemäänsä tihutyötä. Katso, että onko Thorntonilla kaikki ok. No ei siellä mitään lämpimiä halauksia tässä kuitenkaan suoriteta tämän tilanteen jälkeen. No sinne Hampton sitten kuvan ulkopuolella menee Thorntonin luokse ja todennäköisesti muistuttaa, että ensi kerralla kun tulet tänne, niin muistappa ottaa hammassuojat mukaan. Huuskonen, Coleman. Ei ota Hampton heittoa kaukaa, sen tietävät myöskin Fokopon miehet. Turja. Hampton ja sitten ottaa Huuskonen nopean heiton rautoihin. Jenkin levypallossa Thorpe laittaa hätäisesti pallon eteenpäin ja kolmakään napsaisemassa sen ja ottaa levyn kautta heitoja laittaa sisälle. Hyvää peliä pelaa kyllä Dominic Coleman tänään, niin kuin koko lapualaismiehistö. Coleman on kyllä tehnyt peliä hyvin ja riistänyt palloja tuolla hyökkäyspäässä ansiokkaasti heti. Fokopon laitettua palloa peliin. Ikävalko sisälle. Sitten Thornton vastaan Hampton. Ja tällä kertaa siitä vie Thornton voiton. Thornton 18 pinnaa tänään on kun onkin kentän paras pinnamies silti. Jussi Turja kulmassa. Coleman pallon kanssa.
Ajattaa pallon Turjalle. Turja vastaan. Ikävalko. Ja Ikävalko saadaan nurin. Turja ottaa hyppyheiton. Ja siinä pelin kuvaa teille tänään. Jussi Turja vie Ikävalkon pyllylleen ja siitä vielä nakkaa ulkasta narun pois. 81-53. Palloa Korinalle. Thornton vastaan Hampton. Onko Hamptonilla aseta Thorntonin pysäyttämiseen? Ei, mutta ei saa kyllä Thornton sisällekään. Ja sitten tulee jälleen Colemanin pikajuna. Pallokulmaan Huuskaselle. Turja. Hampton vapaana. Ottaa askeleen tuohon vapaaheittoviivalle. Ottaa siitä hyppyheiton. Ja hyvänen aika, sehän ei mennyt sisälle. Sinipaitan joukkue heitti ohi. 81-53, vajaa 3 minuuttia jäljellä 30. Thornton hakee sitten Juho Heleniusta tällä syötöllään. Helenius on vielä pysäkillä, kun juna ohi menee pallon muodossa. Ja sitten näyttää tulevan Kooperilta kentälle Ville Turjakin. Ja nyt veljekset Turja sitten kentällä. Haanpää. Umoru sekä viidentenä miehenä jatkaa siellä Huuskonen. Ville Turja pallon kanssa luopuu siitä Haanpäälle. Haanpää ottaa kolmosen rautoihin. Pomppii tällä kertaa. Korinalla Molenius kuitenkin rikkoo. Ja se on Markus Moleniuksen toinen virhe. Ja kun tässä nyt olen yrittänyt siirtää tuota Ventspilsiä tuonne Liettua, niin annetaan sen nyt olla Latviassa sitten. Tästäkin lähtien siellä siis Pyrittö taistelee tuota kovaa joukkuetta vastaan, joka ei ole vielä peliäkään Jyrötsäläisissä hävinnyt, eikä häviä lapuakaan tänään. Tällä kertaa Aleksi Huuskonen nakkaa illan kolmannen kolmosensa sisälle. 84-53. Miikka Sopanen istahtaa apuvalmentaja Juri Heinämään viereen tuonne vaihtopenkille. Nyt ei enää Sopanenkaan tunne, että hänestä apua tuolla kentän laidalla huutamassa on, kun Helen veivaa Umoru. Onnistaa vahvasti levypalloon ja lapualaiset tulevat. Turjat vasenta kaistaa, vaihtaa oikealle. Siellä on Huuskonen jälleen vapaana. Totoihin levypallon seuraa kuitenkin Tolbert. Rauhoitetaan. Jenkessäkin käynyt Jussi Turja. Nimenomaan pelaamassa siellä käynyt Jussi Turja. Sitten Huuskonen skrinataan vapaaksi. Pallo Umorulla. Umor vastaa Molenius. Umor ottaa heiton. Ja sitten ottaa virheenkin siihen päälle ja sitten ottaa myöskin hieman takavyötä. Ja näyttää siltä, että Matto Tuomari näyttää, ehdottaa tästä EU-virhettä ja sellainen myöskin Umorulle tulee. Mutta ei ihan suosiolla luovu vihelyksen jälkeenkään pallosta. Ja Joensuussa Kataja 3 pistettä jännäksi menee Latviassa. Eroa 13 pistettä tällä hetkellä kotijoukkueelle. Siinä mielenkiintoinen tilanne. Tässä nähdään tuo tilanne. Sieltä Helenius vähän selän takaa. Sitten pallo Moleniukselle. Ja Moleniuksesta ottaa Umoru niin sanotun halin. Ja se on nyt iso hali tässä tapauksessa kyllä. Ja yleisö näkee Moleniuksen kengän pohjat sen jälkeen. 53-84 tilanteessa lähdetään aika lisälle. 31% Korikoobien johtoa. 1.42 kolmatta neljännestä on Phoenix-hallissa jäljellä. Ja jos tämä halli nousi aikoinaan tuhkasta nopeasti, niin nyt kyllä Fokopon nousu tuhkasta tänään olisi vielä suurempi ihme. Play with you, they went automatically for help. You should go and send the pass. Yeah, and I told you, when you get in, just hook shot. No any more fighting. It's okay. Keep on playing. Hey. We want to play smart. I want to 142. I want to win this 142, really, so that we don't go into any crazy basketball control. Make them run. Call it. Run it all the way through. Juho. Cross screen. Jay. Chuck, get the ball to Jay's hands here. You're gonna be on a ball side wing. Juho, pop it this way. Oli. Cut in corner, and you have a chance for a cut. So, joo, siis se on niinku downi. Ei pelata mitään händäreitä, eikä pelata mitään tota niin... Noita. Ja kyllä siellä vielä Sopasella ammattimiehellä täysi höyryn päällä, niin kuin pitääkin. Ja kyllähän Stefanovitskin omia muistutti siitä, että hän haluaa täältä voiton ja nyt ei ruveta sitten
Ei ruveta tappelemaan eikä tekemään mitään muitakaan hölmöyksiä kuin vapaaheittoviivalla Markus Molenius, joka laittaa ensimmäisen vaparinsa tuon EU-virheen, Umorulle vihletyn EU-virheen jälkeen sisälle. Tällä kaudella Korisliigassa Molenius hieman reilut 10% ottelua kohden. Vaparitarkkuus ollut peleissä 73% ja Urho TV:n vaparihaasteissa 0. Hänelle tuskin mahdollisuutta tuon nollan parantamiseen tulee, mutta allekirjoittaneen niitä tulee niin kauan, kun se nolla muuttuu joksikin muuksi numeroksi. Mennään sitten finaaleihin asti tai jatketaan heittelyä finaalien jälkeen. Burgess vastaan Turjaa. Thorpe. Thorpe katsoi, että tuolla se kori olisi, miten sinne päästäisiin. Ja ottaa sitten hypärin eturautaan ja kenes käsistä se pallo menee. Se menee sitten loppujen lopuksi Thorntonin käsistä päätyrajan yli. Ja sitten Umoroa muistutetaan siitä, että tähän palloa tuomarille ennen kuin laitetaan se peliin. Ja sitten se Jussi Turjan käsiin tulee. Turja taituroi. Lähtee oikealta ohi. Nyt on 4 lapua miehen kimpussa valkopaitaista ja melkoinen viikate. Kirveslyönti sieltä sitten tulee Jussi Turjan sormille. Kuten tästä nähdään, sinne Turja lähtee ja sieltä kaikosta sitten tulee läpsäisy käsille oikein urakalla ja pallo Tolbertille. Reilu minuutti 3/4 forssassa jäljellä. Turja ottaa hypärin ja nauhaa sen sisälle. Jussi Turja 10% tänään. Ja olipahan komea heitto Turjalta. 87-55. Puoliajalla oli lapualaiset 124 pisteen vauhdissa, eikä tämä nyt paljon siitä himmenen näköjään tämänkään neljänneksen jälkeen. Turja rikkoo nyt toisessa päässä. Siitä Jussi Turjalle toinen virhe ja Charles Burgess tulee seuraavaksi heittämään vapareita ja Burgess myöskin vaparin sisälle laittaa. Näin siis 185, 28-vuotias jenkki Burgess ja myös toinen vapari häneltä sisälle. Ero 30. Rauhallisesti Turja kuluttaa sekuntia kellosta. Burgess tulee sitten häntä vaanimaan. Sitten vaihdetaan screenin kautta miestä. Ja pallo kulmassa sitten Ville Turja eturautaan. Huuskonen seuraa levypalasen, kuitenkin ottaa hieman häntä isompi Jamar Thorpe näppiinsä. Thorpe jättää pallon Burgessille. Burgess lähtee korille päin, ottaa epätasapainosta heiton, mutta se on sisällä oleva heitto. Ja näin Burgess 8% tänään. Ja vielä nähdään yksi lapualaishyökkäys ainakin tähän kolmannen neljänneksen loppuun. Tolbert. Hän ei nyt tee mitään, kun laittaa pallon lattiaan ja lähtee haastamaan sitten Thorpea oikealta ohi pallo kulmaan, josta Turja ottaa kolmosen ja tällä kertaa hänen etunimensä on Ville ja tulos on tuttu, se on sisällä. Burgess puolesta kentästä levyyn, 59 on kotijoukkueen pisteet 30 pelatun minuutin jälkeen. Siinä nyt ei sinänsä ole mitään huonoa. Tuollaisilla pisteillä voidaan pelejä voittaa, kun 24-nekselle tehdään kevyesti. Mutta kun kaveri on tehnyt niitä 30/4, eli 90-30 minuuttiin, silloin evä ovat aika vähissä. 59-90 siis 30 pelatun minuutin jälkeen Phoenix Hallissa. Korisliigan ottelussa Fokopo, Lapuan Korikoobrat lukemat. You let them get a short pass inside, you double team right away. You double team right away. Now, make a read so this pass won't be open. Make a read so that this pass won't be open. If they get it worse, big guy, make him dribble and try to anticipate the swing pass. This quarter is gonna be the practice for the next games because we don't have too many practices. Games are coming, keep on coming. So, like I said, no excuses for you. Don't look the result. You need to play hard like it's 0-0. You understand? Okay, first offense, we play like from the beginning. Sam goes to under if Thornton or Thorpe are on him. We play one or T to make him run. You play on four, you then play as five. After that, ball in,
Lapualaiset ovat saaneet otettua 25 kolmen pisteen heittoa tänään ja niistä 14 sisälle, eli heittotarkkuus on komeat 56 ja kun kahden pisteen heittotarkkuus on peräti 66%, siinä eväät lapualaisten johtoon. Kataja johtaa 4 pisteellä ja tauolla Latviassa Ventspils johtaa Pyrintöä jo 18 pisteellä. Eli nyt pyrintöläiset sitten toivovat kovasti Södertäljen voittoa Norrköpingistä tuolla Ruotsissa parasta aika tai tänään pelattavasta toisesta lohkon ottelusta, jossa Pyrinnölle sitten vielä eväitä olisi. Kataja tarvitsisi siis sen pari pinnaa vielä tuohon hyvää, jotta Kataja jaati 6 pisteen voittoa. Kataja siis hakee. Katsotaan noita tilastoja, niin sieltä ensimmäisenä silmään tietysti noiden heittoprosentin jälkeen pilkahtaa tuo Dominic Kolmenin teholukema, joka on 3/4 jälkeen 30. Hampää pelaa palloa Hamptonille, joka on ollut myöskin hyvä tänään. Takaisin Hamptonille ja Hampäälle Hampää vastapalloon. Illan 4/3 Hampäältä. 16 pinnaa Santu Saalis, ero 34. Kohta tarvitsee laskukonetta, ensimmäistä kertaa tällä kaudella ei laskemiseen. Kaunomäki sisääntyy ylikkäästi. Olli Kaunomäki on tehnyt 7 pinnaa. Kaikki tähän toiselle puoliajalle. Tolberg. Robert Hampää. Hampää ei heitä. Saa vastaan pallon Hamptonilta. Kaunomäki rikkoo. Siitä Olli Kaunomäelle toinen virhe. Kentälle myöskin ensimmäistä kertaa tänään Kooprilta numero 20 Niko Övermark. Kun vapaaheittoviivalla hieman Övermarkia enemmän kokemusta ja kovista peleistä omaava Samuel Hampää. Hampään vapari nätisti pussiin. Hampään kolmoset tänään 4/10. Kahden pisteen heitot 2-3 ei ole Hampaa paljon korin alla tänään näkynyt. Vaparit sisälle Hampää. Kentän piste kuninkaaksi 18 pinnalla. Saman verran on Andres Frontonilla kotijoukkueesta pinnoja. Kun laidassa Kaunomäkeä rikotaan Hampää virheen tekijänä. Ja se on nyt kolmas virhe Hampäälle. Tässä kuvissa Olli Kaunomäki, joka laittaa sitten jälleen pelivälineen pelattavaksi kentän puolelle. Koskinen laittoi, anteeksi tämä on Helenius kyllä, Koskinen laittoi 2 komeaa kolmosta sisälle ensimmäisellä puolella, mutta miestä ei ole sen jälkeen näkynyt tällä toisella puolikalla laisinkaan. Tästä virhe Niko Övermarkille. Se on Lapuan oman kasvatin ensimmäinen virhe. Ja Thornton jälleen kerran tänään vapari viivalle. Ensimmäinen Thorntonin vaparista nätisti pussiin. Ja niin menee toinenkin. Thornton 20 pinnaa tänään. Kun kolmen saavat tuon hyökkäyksen vasempaan laitaan Hamptonille. Hampton kivussa on hetken Purchase, sitten Tolbert. Tolbert kyllä heittää noista paikoista. Heittää tällä kertaa rautojen kautta pallon ulos. Joten Purchase sitten nostamaan hyökkäystä ja Purchase ei muille lainaa. Samanlainen heitto kuin toisessa päässä äsken Tolbertilla. Samalla tuloksella Hampää. Kulmaan Övermark. Tolbert ei lähde vastapalloon vetämään. Sitten Dwight Tolbert. Kiertää tuo vapariviiva tuntumaan, kiertää sieltä Thorpe ja kiertää sieltä vielä hyppyheittoon rautoihin. Thornton tarraa palloon, Helenius oikealla laidalla, Övermark on häntä pysäyttämässä. Ei lähde Helenius Övermarkia haastamaan, pallo pelataan alle ja se menee sitten kuin vahingossa Charlie Burgessin käsiin. Ja Burgess 10 pinnaa tänään tuon onnistumisen myötä, ero 30, kun toisessa päässä ei paljon forssalaispuolustajia näy, joten Hampää ajaa sieltä, helpot 2 pistettä lisää ja Hampää sitten illan toinen pelaaja 20 pinnaan, näin. Sieltä Samuel Hampää nostaa pallon tyylikkäästi sisälle. Sitten Thornton ottaa Hamptonista mitaa. Levypalloon Hampää. Ja pallo Colemanille, joka on todellakin tehokas ollut tänään. Näkyvä pelaa kentällä. Third menettää nyt pallon siitä. Sen ottaa loppujen lopuksi Kaunomäki. Kaunomäki Purchille. Purchesia vastaan tulee Övermark, jolle vihelletään tästä tilanteesta. Virhe. Toinen sellainen.
Övermark luuli siinä tilaisuutensa koittaneen. Pilli kuitenkin soi. Ikävalko palaa kentälle forssalaisista. Ja myös Aleksi Koskinen tulee sinne nyt. Eli sieltä lähtee ainakin Kaunomäki penkin puolelle. Ja lähtee sieltä Burgesskin penkin puolelle. Joten näillä mennään nyt. Ikävalko Koskinen Helenius. Ja jenkki kaksikko Fonton Thorpe, kun sieltä ajaa Helenius tyylikkäästi. Ensimmäiset pinnat Juho Heleniukselle tänään, kun toisessa päässä ajoi Tolbert. Lähestulkoon lempipuuhassaan heittämässä vapaata kolmosta. Haanpää lempipuuhassaan on, eikä mene sisälle. Toistakymmentä kolmosta, kun pitkälle on heittänyt kyllä Haanpää tänään. Nopeasti laskettava 13 kolmosta Haanpäällä jo heitettynä. Kolman rauhoittaa. Näistä Haanpää on sitten laittanut 4 pussiin kulmaan. Övermark ajoon. Övermark vaan ikävalkoja sieltä ottaa. Niko Övermark, tuo Aakkosten viimeinen mies, pallon tyylikkäästi säkkiin. Övermark tehnyt vajat 2 pinnaa. Ottelu kohden kuin hieno syöttö Thorntonilta Thorpeille. Ja näin tämä yhdistä onnistuu myöskin. Viimeistelijänä siis Thorpe ja toisessa päässä ottavat sitten yhteen Thornton, joka saa 4. virheen, ja Dwight Tolbert. Todellakin se on Thorntonin 4. virhe nyt. Ja Dwight Tolbert, 2-3. Yhteensä 14 pinnaa tänään vapaaheittoviiva. Ja sinne Tolbertin vapari sisälle. Taitaa olla niin, että Cobrat ei ole heittänyt ensimmäistäkään vapaaheittoa tänään vielä ohi. Tämänkään jälkeen Tolbert onnistuu. Ikävalko träpätään tuolla keskialueella. Ikävalko saa pallon kuitenkin Koskiselle, joka laittaa puolen kentän yli sen. Ja sitten Ikävalko syöttää hyvin Heleniukselle. Heleniuksen blokkaa kuitenkin tylysti Treisetä korin alla. Ja sitten kolmannen rikotaan ja siihen vielä ajaa Helenius miehen iholle vihellyksen jälkeen aika railakkaasti. Tässä kolman ja Koskiselle virhe, sitten Helenius tulee sieltä. Ei ihan välttämättä tuota nyt olisi enää tarvinnut. Tähän vaiheeseen kuitenkin aika lisää 69-101. Meillä on 6:10 tätä korisliigakamppailua tänään täällä Forssassa jäljellä. Ja nyt on jo 100 rikki vieraan. Juho, Sami, Allu, Makke, Dre. Dre. First pass. Trap him. Trap the first pass. No, like this, if it's 2-on-1, we execute. If we have layup. If not, we go back and set a play. 5, we need good wall screen from you. He can play as 4. From both of you, wall screen for Dre. Jälleen tilanteet noista Eurochallengen ottelusta nähtävillä. Ennen viimeistä neljännestä pinnan katajajohto. Latviassa edelleen tauolla 18 pisteen kotijohdossa. Peukut pystyyn koko suomalaiselta korisväältä tietysti katajan puolesta. Täällä voittaja on meillä selvillä. 32 pistettä on nimittäin eroa vierasjoukkueen Lapuan Korikobrien hyväksi, kun 6:10 on kamppailua jäljellä. Ja pallon kanssa yksi illan ehdottomista hahmoista, joka laittaa pallon peliin. Hän on siis Dominic Coleman numerolla 9, joka jälleen pallon kanssa saa hampata pallon takaisin. Tolbert, Coleman, Hampton ei heitä. Saanpää ei hänkään heitä, Colemankään heitä, mutta Tolberthan heittää ja heittää sisälle. Dwight Tolbert illan 3. häneltä 19 pinnaa Dwight Tolbertin saalis. Koskinen, Molenius. Ikävalko. Sitten Koskinen jälleen, Molenius tulee tuohon pointipaikalle, ottaa nopea kolmosen, siitä ei rautaan, levypallon Tolbert. Kolman kulmaan, Haanpää, Haanpää ottaa hyppyheiton, se ei mene sisälle, mutta Hampton kerää levypallon, taistelee siellä valkopaitaisten miesten kanssa, ei saa sisälle, ja sitten jälleen Ikävalko. Jaha,
ikävalko syöttänyt omaan päähän ja sinnehän ilmestyy Coleman paikalle, tietysti kukapa muukaan, ja Coleman nostaa siitä 2 pinnaa lisää. Colemanilla oli kolmannen neljänneksen jälkeen tuo teholukema todellakin +30. Aikamoisia lukemia ollaan sinne iskemässä, kun Molenius nostaa toisessa päässä 2 pistettä ja saa kotiyleisöltä diplomaattisen oloiset hillityt aplodit. Torbjörn kulmassa Övermark, Övermark sisään, Hampton. Ja Hampton punnertaa ja siitä tulee sitten Heleniuksen virhe kaiken järjen mukaan. Näin. Tuosta Heleniusta sitten muistetaan virhe. Fokopo vaihtaa Thornton pois ja ensimmäistä kertaa tänään kentälle kotijoukkueelta numerolla 20 Mika Suokas, joka esitteli donkkeja tuossa alkulämmittelyssä. 25-vuotias Suokas seuran oma kasvatti. Tänään 63. siikaottelu Suokkaalle. 7 pinnaa mies on tällä kaudella Korisliigassa tehnyt, kun vapaaheittoviivalla on hieman niitä enemmän jo tehnyt Trey Hampton, joka 3. peliä siis Korisliigassa pelaa ja nakkaa 13. pinnan tälle illalle. Colemanin. Tietysti Coleman pelaa 7. peliä, mutta tämä mies Hampton siis 3. on tehnyt 38 pinnaa 2 ensimmäiseen peliin, eli 19 per ottelu ja tänään tämän jälkeen 14. Helenius, Hintsala ryntää sinne kuin nuori varsa vastaan ja niin tekee myöskin Övermark, eikä mikään ihme, sillä sellainenhan Övermark onkin. Hän rikkoo sitten puolestaan tilanteessa Koskista. Ja Övermarkille siitä 3. virhe ja kanveisista myöskin Koskinen nopeasti nousee ylös. Helenius jättää sitten pallon ikävalkolle. Siinä on tilaa, sitä ei saa ristettyä Coleman ja sitten vastapallo lähtee Koskinen nakkaamaan ja se kiertää sieltä levyn ylälaidan kautta yli. Ja samalla vieraat vaihtavat. Jussi Turja tulee kentälle ja Henri Umoru myöskin kentälle penkipuolelle. Hampton saa koko joukkuetta ansaitsemansa niin sanotut läpyt. Ja Turjaa rikotaan. Ja Helenius rikkojana. 3. virhe ja kaikeksi uksi riemuksi, niin nyt on sitten joukkovirheetkin molemmilta täynnä. Eli tässä sitten nähdään jonkin verran näitä vapaaheittoja vielä tänään. Lapualaista ovat noita vapaaheittoja nakuttaneet sisälle tänään loistokkaasti. Seuraavaksi siellä on tätä temppua tekemässä Jussi Turja 10 pinnaa tänään. Ja nyt menee sitten lapualainen vapaaheitto ohi. Ja Turja laittaa toisen sisälle. Sitten Molenius. Pallo kiertää. Koskinen, Molenius heittää sisälle. Sitten Turja. Uuskonen. Jussi Turja pallon kanssa eteenpäin, kiertää Huskosen kautta sitten Övermarkille. Övermark yrittää Umorulle sisälle. Umoru ei tällä kertaa pehmeisin käsinsä palloa saa, vaan se karkaa sitten forssalaisille ikävalko. Mutta sitten on ne Umorun kädet välissä ja Umoru vie pallon Turja. Häntä pysäyttää Suokas, joka pakittaa sitten omalle paikalle tuonne puolustukseen. Ja Lasse Hintsala sinne kulmaan Suokkaan kiusaksi. Leikkaa Hintsala korinalle ja sitten Suokas. Ja pallo Umorulle ja Umoru nostaa siitä seuraavat pisteet. Ri Umoru 4 pinnaa tänään. Lapua Korikobrat 111 pistettä ja vielä tässä on ollut 3 minuuttia jäljellä. Ja nyt siellä onkin sitten mielenkiintoinen sentteripari korinalla, kun siellä ovat Suokas ja Umoru, mutta pallo palataan ikävalkolle. Ikävalko nostaa siitä 2 pistettä ja sitten trepätään Turjaa. Umoru ottaa pallon keskialueella. On siinä kyllä palautuksen hajua. Övermark ja sitten Turja. Övermark, Huuskonen. Umoru, ja kelle se heittopaikka tulee? Tuleeko se Huuskoselle? Sitten Umoru. Ja Umoru ottaa hyppyheiton, ei mene sisälle, ei saa Huuskonen levypalloa. Molenius vie levypallon, niin laitetaan sitten ikävalkolle pallo. Ikävalko ottaa nopean hyppyheiton. Ei mene sisälle, saako Suokas siitä levypallon? Ei saa. Häntä rikotaan tässä tilanteessa.
ja se on Hintsalan virhe tähän väliin, ja se on sitten Hintsalalle neljäs virhe. 20 Mika Suokas. Ja Suokas avaamaan pistetiliään tänään sitten vapaaheittoviivalle. Samalla Julius Pehkonenkin ensimmäistä kertaa sitten tänään kehiin. Suokas pistetili auki. Suokalaisyleisö antaa siitä aloitit omalle miehelleen. Ja vielä toinen Suokkaalta ja se pomppii lopulta ulos, mutta levypallon hakee sieltä tyylikkäästi. Juuri kentällä tullut Julius Pehkonen, toisen polven korisliigamiehiä hänkin. Ei saa Julius Pehkonen sisälle tuota ja keskialueella sitten Turja ja Huuskonen pallottelevat keskenään. Turja kulmaan Hintsala, Hintsala Turja. Lapua etsii nyt hyviä heittopaikkoja, niin kuin tämäkin, niin kuin Stefanovic sanoi, että tämä otetaan nyt treenistä sitten tämä loppupeli. 35 pinnan eroa, sitten Turja linkoa! Linkoa viimeisellä heittokellon sekunnilla aukaa. Kolmannen kolmosensa tänään sisälle Jussi Turja. 14 pistettä tänään. Ja olisi Fokopon hyökkäyksen vuoro. Ja siellä Molenius taistelee. Korin alla ei saa sisälle. Övermarkia pyyhitään sinne hieman edestä ja Övermarkille sitten neljäs virhe. Vähän on vielä voimat Övermarkilla vähissä tuolla korinalustaisteluissa, korisliigaotteluissa. Fokopo vaihtaa ensimmäistä kertaa kentälle tänään. Henri Kotavuo myöskin numerolla 14. Näin on sitten koko rosteri tänään Fokopolta esitetty. Yhden korisliigapisteen on Kotavuo tällä kaudella tehnyt. Molenius. Tänään 8 pinnaa. 77-114 toteaa Forssan koripoikien pehääninen kuuluttaja, samalla kun Molenius laittaa myöskin toisen sisälle. Nyt on jo niin isoja numeroita, että 36 täppiähän tuossa on eroa. Viimeiset 2 minuuttia on kuitenkin joka tapauksessa täällä Phoenix-hallissa käynnistynyt, ja sotapa miten nämä viimeiset 2 minuuttia jaksaa vielä korikoprat rutistaa, minkälaiset numerot taululle lyödä. Turja purkaa tuota trappia tuolla omassa päässä. Pallo Övermarkille, Övermark Hintsalalle, Hintsala Turjalle. Turjalla nyt on tunnetusti myöskin Liipasin käsi aika herkkänä, se viivan takana. Nyt Turja ajaa jättää pallo Huuskoselle, eitä Huuskonenkaan, vaan Huuskonen ottaa sitten lopulta hyppyheiton. Levypallo sieltä kerää Julius Pehkonen, joka pysäyttää hyökkäyksen tähän. Jättää sen Moleniukselle, Molenius viistoon nurkkaan, josta sitten pallo menettää tällä kertaa Kotavuo. Huusnen vastaa Molenius ja Suokas, levypallossa Övermark, ja hänen kanssaan tästä samasta pallosta taistelee Koskinen nähdäkseni. Kyllä, ja Koskiselle siitä virhe tässä vielä tuo Huuskosen ajo. Ja sitten tuo tilanne, josta Koskinen ei saa kättänsä Övermarkista irti, ja siitähän vieletään sitten virhe, ja Niko Övermark viivalle. Olipinna Övermarkille tänään 1-2-4-5-6-7-8-10. Kaikki koobrat ovat tehneet tänään pinnoja. Toinen heitto etu rautaan ja sitten levypalloon tarraa Henri Kotavuo kotijoukkueesta. Viimoista minuuttia lähdetään kohta sitten ajelemaan. Suokas jättää Pehkoselle. Koskinen. Övermark puolustaa sitten Koskista. Koskinen harhauttaa hyvin, ottaa hyvän heiton. Aleksi Koskinen 8 pinnaa tänään tuon onnistumisen jälkeen. Viimeinen minuutti on menossa ja niin on myöskin menossa Jussi Turja kovaa vauhtia jo koobrien hyökkäyspäähän. Kun ne rauhoittaa tilanteen alueella Huuskoselle, Huuskonen Humorulle. Humoru Turjalle, ja nyt ei nyt ihan valtavasti tuo lapualaisyökkäys kyllä liiku. Turja hakee Hintsalaa nyt sitten korinalta jo. Se olisi jo mennyt sinne Aaltos-Donkki-osastolle highlightteihin tuo Koskinen. Humoru tulee sitten hakemaan Koskiselta palloa pois, palloa viistoon. Pehkonen ottaa heiton. Ja ottaa Julius Pehkonen heittämisen, sehän tiedetään, ja heittää komeasti sisälle. Julius Pehkosen ensimmäiset pinnat siis syntyvät siitä tänään. Ja viimeinen Lapolla syökkäys, Huuskonen katselee kelloa ja päättää, että eiköhän pojat tämä sitten ollut tässä. 198 pistettä nähtiin tänään ja kotiyleisön kiusaksi niistä huomattavasti enemmän, ellei tämä Huuskosen heitto vielä mene sisälle, no ei sentään. Huomattavasti enemmän niistä teki tänään Lapuan korikoobrat, joka voittaa tämän ottelun 32 pisteen erolla.
83-115 ja samalla Korikobrat nousee 4 voittoon. Forssan Koripojat jatkavat 3 voitossa nyt liigan viimeisellä tilalla. Korikobrat jättää nyt 2 joukkuetta sitten taaksensa tämän voiton myötä. Samuel Haapa palkitaan vierasjoukkueesta. Ja kotijoukkueesta palkinnon saa 7 tänään tehnyt Olli Kaunomäki. No Mika Lahti on se seuraava joukkue, joka tänne Forssaan tulee. Ja takulla melko ärsytetty Fokopo tuolloin vastassa täytyy kaiken järjen mukaan olla. Tästä vähitellen mainosten kautta sitten takaisin tänne Forssaan ja loppuhaastatteluihin. Forssassa ottelu on Korisliigassa päättynyt vierasjoukkueen 32 pisteen voittoon. Mikka Sopanen, mitähän nyt tässä kysyisi? No, en kysy mitään, annahan tulla. No, niin kuin kaikki asiaa seuranneet näki, niin mehän oltiin kaikkea muuta kuin valmiita pelaan tänään. Meiltä puuttui se intensiteetti, mitä tässä hommassa vaaditaan, ja Lapua kiitti kauniisti ja käytti tilaisuuden hienosti hyväkseen. Älä kysy, mikä meni vikaan, kun en vielä tiedä, mutta koitan ottaa selvää. Eihän tää nyt tällä voi mennä. Hävetään. Niin, tää oli toinen surkea kotipeli suomeksi sanottuna peräjälkeen, eikö niin? Joo, kyllä. En mä rupea kyselemään sen enempää. Ollaan sitten mukavimmissa mielteissä seuraavalla kerralla. Kiitoksia kovasti, Miikka. All right, kiitos. Näin Miikka Sopanen, ja tiedän, että valmentajallakaan tällaisella hetkellä nyt ei se juttu ihan varmasti kaikista iloisemmin luista. Fokopon iloisia asioita tänään oli vaparitarkkuus. Joukkue veti 22 vaparia 25 sisälle, mutta siinäkin vieraat olivat vähän parempia, 18-20 heidän vaparien sisälle laittaa. Seuraavaksi meillä on sitten Korikobrien päävalmentaja Nenad Stefanovic haastattelupisteessä. Usually we have done this, Nenad, in English, but today because your great win we will do this in Finnish. Nenad, se oli hieno peli teiltä tänään. Joo, kyllä se oli hieno peli ja miksi sä haluat, että mä puhun suomea? Siinä kun on kuullut, että sä puhut suomea niin hyvin, ihan turha meidän on mun englannin lähteä. Ei niin hyvin. Mut hei, hieno peli teiltä, joo, ja pojat, jakso alusta puhua. Joo. Siis onnitellut mun pelaajalle, joka on pelannut tosi hyvin. Sanotaan ensimmäistä kertaa tänä vuonna aivan loppuun asti. Ja kuitenkin me haluamme, niin kuin sä tiedät, ja vastustaja, vaikka meillä on plus 30 tai miinus 30, me haluamme pelata peliä niin kuin, ihan niin kuin mä sanon, lopun asti. Ja tämä ei ole kiva, mutta toivottavasti, että Forssa toipui tästä. Siis, että ne tulee takaisin, joo. Hyökkäyspelit tänään huiman hyvää. Toisaalta kotijoukkue teki kuitenkin 83 pistettä. Oletko ihan kaikkein tyytyväinen? Joo, siis periaatteessa näyttää. Sanotaan suoraan, että peli oli jo pelattu puoliajalla ja siis ne yritti tulla heti pari kolmosia sisään ja se oli siinä. Ja sitten se on vähän vaikea, niin kuin sanoi pelaajalle, nyt pelaa niin kuin normaalisti. Siis ne ajattelee, okei, tämä on pelattu. Ja siis niin kuin mä sanoin, mä toivoisin vain, että meillä on jotain kolmosia jäljellä siis ensi peleihin. Siis. Tämä oli vähän se on mennyt yli. No joo, 7 miestä heti tänään kolmosen sisälle. Kolmoset 17-30.
10. Mutta yhden miehen haluaisin silti nostaa esille, Dominic Coleman tänään. Oli upeata peliä. Joo. Siis niin. Se oli se niin kuin tarkoitus, niin kuin, että meidän takamies niin kuin periaatteessa niin kuin johtaa meidän joukkue kentällä monella tavalla. Ei vaan niin kuin, että hän sanoi, että okay, pelataan ykkönen tai kakkonen tai vittonen. Siis, hän on pelannut loistavaa puolustusta. Hän on pysäytänyt ikävalkoa. Siis se oli tarkoitus. Dwight on pelannut tosi hyvin siis Burgessi vasta. Ja hänen riistot ja sanotaan, niin kuin, että mun mielestäni tällä hetkellä ehkä hän on Suomessa paras on ball defender. Siis, ja siis se on niin vaikea laita hänen vastaan ja niin kuin mä sanon, se oli kaikki kunnia hänelle ja myös koko joukolle, ei vaan niin kuin mä sanon, yhdelle pelaajalle tai koko pelille. Kyllä, vielä viimeinen kysymys, Nenad, kuinka paljon tällä hetkellä helpottaa, kun Trey Hampton ja Dominic Coleman näyttävät täydentävätä joukkoa? Niin, siis mulle tuntuu, että tämä on niin kuin ensimmäinen kerran tänä vuonna, että mä pystyn niin kuin kontrolloida joukkueita, että ne pelaa sillä tavalla niin kuin harjoitellaan. Se oli se ongelma heti alusta. Meillä oli hyviä pelaajia, mutta joka ei haluaisi pelaa niin kuin systeemiä. Ja sit, nyt kun meillä on niin kuin hyvä fiilis ja kun pallo kulkee ja puolustus on kova ja Trey on osoittanut, että hän on erittäin hyvä pelaaja meille, niin mä luulen, että nyt se paranee. Tämä varmasti tulee huonoja hetkiä myös, mutta niin kuin mä sanoin, jalat maahan ja valmistuminen seuraava matsi. Niin. Kiitoksia kovasti vielä kerran onnea, Nenad Stefanović. Kiitos, seuraava kerran englanniksi. Ei missään nimessä. Kiitoksia kovasti Nenadille vielä tässä tämän ottelun Urho Tähdet. Yhdellä tähdellä muistetaan tänään Dwight Tolbertia, miestä, joka teki 19 pistettä. Samuel Haanpäälle tänään 2 tähteä, 20 pinnaa. Dominic Coleman on tämän ottelun urhopelaaja ja 3 tähden pelaaja. Dominic, first of all, congratulations about the win today. Thank you. It was great team effort for your team today. Yes, it was. Big win for us. And when we see you scores today, 19 points, 6 steals, 5 assists, 7 rebounds, and the efficiency looks plus 33. You really enjoyed your game from the first minute until the last minute today. Yes, we try to get going early because with teams that we need to beat, we need to start off strong and finish strong. Dominic, you came to the team and it was a lot happening in the Kori Kopra team at that moment. How do you feel at the moment? Is these troubles over from your point of view? Yes, as soon as they got the problems out, as I came, things start to get better. You can tell the difference right away. So I think they made the right moves, and with the team we have, we need to make a big push for the playoffs. You really today showed that you are a really good team, and everybody's afraid of you after this show. We don't need anybody to be afraid, just respected. Okay. Thank you. Man of the match, Dominic Coleman. Right, näin siis. Tämän ottelun urhopelaa Dominic Coleman. Todellakin komeat pistesaldot hänelle. 19 pinnaa, 6 pallon riistoa, 5 korjattavaa syöttöä ja 7 levypalloa. Ja tuo teholukema plus 33. Tässä vielä nuo heittoprosentit. 3 pisteen heitot lopulta korikoprilta lähes 57%. Kakkoset 59 ja vaparitkin 90% tarkkuudella. Fokopo oli kyllä tänään oli heikko. Lapua vahva. Tässä seuraavat palloilumme maanantaina naisten lentopallon mestaruusliiga LP Kangasala Orpoja. Ne tulevat korisottelut tänne joulua ovat keskiviikkona 12. päivä Kouvot Karhut. Silloin Manskarilla ollaan lauantaiksi Kauhajoelle, jossa Kauhajoki saa vastaansa Pyrinnön. Ja vielä 19. päivä Pyynikille ensimmäistä kertaa tällä kaudella, jossa Pyrintö kohtaa Kouvot. Ja jos joku vielä kuiskaa Katajan ottelun tilanteen korvaani, niin sen mielellään teille kertoisin. Kataja ottaa 5, eli 1 pistettä vaille se, mitä tarvitaan. Siellä pelataan viimeisiä sekunteja, 15 sekuntia aikaa. Katsokaa nyt sitten vaikka tekstiteivestä, mitä siinä kävi. Me lopetetaan täältä tänään Forssasta Phoenix Hallista. Oikein hauskaa illan jatkoa, moi! Pienenä poikana serkkutytön häissä menin tsakka tekkas pampa. Lissu sanoi mulle, että tahtiltaan lapalooma se olikin paljon mukavampaa. Suurena miehenä tajusin mä sen, että naisille ei kannata soitella. Pienenä poikana isän palotaula ja sit se antoi mulle.
mitään. Kun minä kysyn siltä, että senkös takia se änkesi hetekaan äiteen viereen, kun se rupes pelkään. Suurena miehenä tajusin mä sen, että äitehän se hetekassa pelkäskin. Pienenä poikana lissu sanoi, että hän on vähän niin kuin impi. No minä sanoin sille, että kyllä se on takapuotilan impi ja kauniimpi. Suurena miehenä tajusin mä sen, että mulla oli aukkoja tiedoissa. Pienenä poikana välirauhan aikaan mulle sitten syntyi sisko. Saunassa se kysyi, että minkäs tähän... Mitäköhän tästäkin nyt sit tulee? En mä tiedä. Mitäköhän tästäkin nyt sit tulee? En mä tiedä. A never-ending battle against track and opponent. Since the beginning of motorsport history, the World Championship endurance races have had a very particular allure. Nobody can forget that it was the most attractive and exceptional World Championship a long time ago.
especially during the 50s, 60s, 70s. And now, after a break of approximately 20 years, the most significant endurance classic in the world is being held again in the framework of a world championship. It was so important also to save the legend of Le Mans. And to keep that staying alive, they organized some race around the world, like the Intercontinental Le Mans Cup 1 year ago. And the idea was just to make it ready when the day will arrive. And this is the case now with the FIAWAC. The first of eight races in the revival of the series took place in the United States in Sebring, cheered on by throngs of enthusiastic fans. The only 12-hour race of the season, with Audi holding the reins tightly from the start. The trio of Tom Christensen, Dindo Capello, and Alan McNish secured the first victory of the freshly rekindled Endurance Championship. Timo Bernhard, Romain Dumont, and Loïc Duval consummated the Audi double victory. The second race of the season in Spa, Belgium was already a milestone in motorsports history before the starting shot, with Toyota and Audi both presenting their first-generation hybrid sports car prototypes. The biggest challenge this year for sure was that we had decided to run for the very first time with a hybrid concept car in this championship, and it was an all-new technology for racing. While Toyota deferred their hybrid start to the race at Le Mans, Audi was already accumulating points in their R18 e-tron Quattro in the second race of the season in Spa. And they enjoyed a sweeping success indeed, as the hybrid captured places 2 and 4 on its premiere. The R18 Ultra, optimized with lightweight technology, perfects the Audi quadruple victory in both first and third places. Capello, Christensen, and McNish at the top of the overall rankings make their way to the king of all races in the WEC season, the 24 Hours of Le Mans. Was? Sauber. It's amazing. You come here and you see already thousands of people around and to have signature. It's something which I'm really proud to have been part of this unique atmosphere. Le Mans is the only 24-hour race of the year, and accordingly, its significance within the championship is indeed great because of the double points given in the assessment of drivers and manufacturers. It was a close race between the main rivals, Audi and Toyota, for much of the 24-hour classic competition, until these moments. Anthony Davidson's crash, through no fault of his own, and fortunately not gravely injured, combined with the technical problems of the second Toyota shortly thereafter, erased all the hopes of the Japanese. All the while, Audi reinforced its role as favorite with its own combination of consistency and cleanliness, ending in an historic triumph. Marcel Fessler, André Lauter, and Benoit Trelier defended their win from the previous year and went down in history with the first hybrid victory in Le Mans. As soon as we pass the line, it's just, wow, it's a big emotion every time. Our first time was really big emotion, but again this year. So I would love to win that race every year. In the last European race of the season in Silverstone, the two-time Le Mans victors continued their series of triumphs and also took the lead in the overall rankings. McNish and Christensen dropped back to second place. On Ayrton Senna's home track at Interlagos, Toyota made an impressive comeback with pole position and a victorious finish. And the third place at Straka in Bahrain also gave some clear indications. But Fessler, Lauter, and Trelier won the duel in the desert, scoring a 13.5-point lead ahead of McNish and Christensen two races before the final challenge. The Asia start in Fuji in Japan did not provide any early decisions in the driver assessments either. Toyota secured their 25 points for first place. Yeah, as you know, it's a home track for Toyota and also for me as well. And it was really nice to have a tight battle against Ben. So the decisive ruling of racing pilot champion in the first WEC season in history has to be made on the Shanghai International Circuit. And although Toyota wrapped up the last race of the season with a win, all eyes were on the battle taking place behind them. McNish and Christensen spared no risk, but were not able to make up the 16.5-point lag despite their second place. I think we took the absolute maximum out of everything. Tom and I
felt very comfortable in the R18 e-tron Quattro. Le Mans victors Marcel Fessler, Arnd Lauter and Benoit Trelier secured the first WEC driver's title in history, coming in third in the season finale. And Audi topped things off with a win in the manufacturer's assessment and will go down in history with the first world championship title for a hybrid sports car prototype. The winner of these championships is something special, and it's really something that works well for the brand Audi. Because again, we have proven that we bring new technology and make it work immediately and make it successfully work immediately. The WEC is just born now and is ready to grow up very quickly and very well if it's possible. It will be our concern for the near time and near future. The World Endurance Championship. After a 20-year intermission, this long-distance international motorsports race has made a brilliant comeback and has already spurred the call for a continuation of the series next year. Tästäkin nyt sit tulee. En mä tiedä. Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa tänne Pyynikin palloiluhallille. Täällä alkaa hetken kuluttua Iskuvolley ja Muuramen lentopalloottelu. Ja juhlallisuuksiakin on luvassa, kun Iskuvolley sai 1000 pääsarjan ottelua täyteen. Nyt kuitenkin ensin sarjataulukoiden pariin ja sen jälkeen juhlallisuuksia. Näin sitä mennään sitten tilastotieteen ihmeellisen maailmaan oikein paljon. Vielä kerran tervetuloa tähän kamppailuun. Sarjataulukko kertoo tämän illan otteluparista sitä, että aika lailla häntä päässä sitä pyöritään. Kotijoukkue Iskuvolleylla 7 pinnaa, vain 11 ottelua tosi pelattuna. Muurella on kunnia pitää tällä hetkellä häntää. Ja 14 ottelua pelattu, 1 voitto, 13 tappiota ja pinnoja kasassa 4 kappaletta. Se ei ole paljon se. Mutta tänään molemmat joukkueet todellakin tarvitsevat niitä pisteitä ja niitähän on 3 kappaletta jaossa. Miten ne sitten menevät, sepä nähdään sitten tämän ottelun kuluessa. 3 viimeistä otteluahan joukkueella on mennyt sitten seuraavanlaisesti. Iskuvolley kohtasi Joensuussa Liikariennon. Sieltä Iskuvolleylle voitto 3-2. Sitten Saimaavolle Iskuvolley 3-0. Ja aika hyvä paukku Iskuvolleylle. Hurrikaanin päänahkaa taittuu